start this thing. Tervetuloa Controlleri-podcastin 54. osan pariin, jos oikein laskin. Studiossa tänään Vakkari, Kansa ja spesiaalivieras. Aloitetaan sieltä pöydän toiselta puolelta. Ollaan Pasin luona, eli isäntänä Pasi. Hei ja tervetuloa. Julius. No niin. No niin, hyvä. Minä olen Markus ja pöydän toisessa päässä Jarkko Grönberg, tervetuloa. Tervetuloa. Hei, tervetuloa Controller-podcastiin mukaan. No, niin. No kiitos, suuri kunnia. Aloitellaan perinteisellä kuulumiskierroksella. Jarkko, kerro sä nyt vieraana, että mitä kuuluu? Kiitos rakkaat. Kuuluu oikein hyvää, voi sanoa ihan rehellisesti. On ollut jänniä aikoja kotona, on jänniä aikoja edelleen. Iso remontti oli jouduttu sun vekeenä himasta. Ja sitten selvästi se niin kun H-hetki lähestyy, tässä on enää reilu kuukausi aikaa, kunnes toinen lapsi putkahtaa maailmaan. No niin. Eli ai tällainen noin meneillään. Joo, tämmöinen. Mä en edes tiedä. Kuukausi enää aikaa. Joo, tässä on merkattu tulevaksi joulukuun puolesta välissä, mutta... Tuleeko jouluaatoksi? Maailman paras päivä viettää syntymällä. Ei, koska... Tuleeko nimeksi Jeesus? Naisen suvun naisilla on tapana synnyttää 2 viikkoa ennen laskettua aikaa, niin mä yritän toivoa, että se osuisi siihen vaikka itsenäisyyspäivään. No niin, itsepäisyyspäivä. Mutta silti joulukuu on kyllä hirveä aika viettää syntymäpäivää. No mutta se ei ole ainoa sitten. On niitä muita kuulemma, jotka joutuu kärsimään siitä. Mun faija on sellainen, siinä on päivää ennen jouluaattoa. Sitten se saa justiinsa sen veikkauksen arvan tai jonkun muun lahjaksi. Ja sen pitäisi olla tyytyväinen, se saa sen. Niin, jos se on tommonen asenne, niin ei kohta saa mitään. Ei sillä ole semmonen asenne. Mun on semmonen asenne, että mulla on paha fiilis. No osta toinenkin arvo. Mutta se maksaa niin pitkästi. Se on 5 euroa lisää siihen. Perintöä odelles. Mutta muuten ihan mukavaa. Töissä on kiva käydä ja kotona menee hyvin ja mä oon iloinen, että pääsin pitkästä aikaa teidän seuraan. Edellisestä kerrasta on, me silloin Markus sun luona nauhoitettiin ja silloin oli lunta maassa, koska se oli sitten tämän vuoden alkua. Se oli alkupuolella vuotta, kyllä. Kyllä, ihan totta. Pitkä tauko. Ja se on vaan pahalta tuntuu, että niin tosiaan mun piti olla viime viikolla vieraana, mutta Markus oli kipeänä, koska silloin se oli niin kuin aidosti vapaa paikka, koska Julius oli siellä hinttailemassa Meksikon suunnalla. Olä! Rattopoika. Mutta nyt tosiaan niin kuin mä syrjätin Konsta, mutta ilmeisesti Konstalla oli jotain muutakin sitten. Ei tosiaan Konsta. Ei sillä ei ole kyllä mitään muuta. Konsta on kipeänä. Mutta oli muutenkin siis, on traumatisoitu muun muassa siitä, että hänet on ryöstetty. Mm. Siis hänen kämppänsä oli ja ryöstetty. Ja tästä lisää ensi. Kyllä hän kertoo omin sanoin, mutta siis on... On murtauduttu, ei ryöstetty. Ryöstökeikka. No murtomiehet kävi. Mm. Niin. Murtomies. Konsta kertoo, mutta on hengessä mukana ja lähetti paljon terveisiä Grönbergille ja kaikille. Vakuutusfirma ei ole vielä Konstan perässä. Konstalle duuni, se tarvii rahaa kipeästi. Itse murtautunut itsensä luokse ja jäänyt kiinni. Koska laitetaan paperit vetämään. Okei. Okay. No hei Pasi, isäntänä. Hei, kiitoksia seuraavaksi kaikille, että tulitte käymään. Kiitos Pasi. Olen katsonut aikoinaan jonkun pelipoikajakson, missä Grönbergin Jarkko eli Jarkon Grönberg oli päätänyt. Tähtenä. Ja hän oli metrossa arvostelemassa jotain peliä kameralle. Voi olla joku ihan tahansa peli, mutta niin, se on se peli, mitä sä pelasit silloin. Se oli peli. Okei. Niin sä sanoit siinä metromatkalla lopetussanoina, että nyt alkaa tulemaan huono olo, koska lähestymme Itä-Helsinkiä. Jarkko, voitko nyt hyvin? Mulla oli tuossa autokyyli. Siis tämä on elämäni ensimmäinen kerta, mä sain autokyylin podcast-nauhoituksiin. Ai, mä en voi sanoa, että se oli mukavaa. Me palvellaan vieraita parhaillaan tavalla. Kyllä, ja Julius hienosti melkein osassa oikeaan suuntaan ajaa autolle, oikein tällaista. Mutta oli mulla vähän vaikeuksia tuosta, kun mä siinä vaiheessa mä aina huolestun, kun on auton kyydistä, rupeaa näkyä näitä isoja automyymälöitä. Eli siilitie on se juuri se pahin mahdollinen ratkaisupaikka. Kyllä, ja sitten mä olin, että nyt ei olla enää niin kuin... Sivistyksen nääräs. Ei olla siellä, missä mä viihdyn ollut. No siis silloin ollaan niin kaukana, että tarvitaan autoa. Niin. Miten muuta siinä oli joku rokki, hurttaja, kassamagneetti? Kassamagneetti on klassikkopaikka. Onko se strippiklubi? Se on se keskellä teollisuusaluetta. Tietynlainen asiakaskunta. Mitä mestoinen on sillä? Toisaalta sillä esiin viikonloppuisia Rooman kanssa. No mitäs me tänään? No mennään rokki hurttaan käymään taas. Mikä on rokki hurttaa? Mikä se on? Kai se on joku eläintarvikeliike. No eroaks nää mitenkään jostain roskapankista tai muuta vastaavaa? Ne oli kaikki baareja. Ne oli kaikki baareja. No on tässäkin baareja. En nyt osaa nimetä yhtään, mutta... Ja siis maamerkkinähän myös tuossa ihan naapurissa on tämä Melunmäen pahamainen Alko. Kyllä, jossa Suomen pahamainen. Pahamainen Alko-huutaja. Ei, mutta hei, siitä lähtien mä kuulin sen jakson, kun Pasi kertoi tämän tarinan, että oli käynyt ärähtämässä siellä. Sähän kommentoissa siinä, että sulla oli sellainen tosi niin kuin vapina sen jälkeen, että oli... Kyllä, mä olen. Joo, eli adrenaliini. Mutta mä sitten kelasin sitä, että kun... Ja sitten Konstantin kertoi jonkun tarinaa, että pitää nyt jöötä. Mutta just, että niin...
Eikö, koska mä olettaisin silleen, niin kuin, että olisi helpompaa, koska te olette tällaisia isoja rotevia kavereita, että teillä ei tarvitsisi pelätä tällaisesta tilanteesta. Mutta kun sisälläni asuu pieni rikkoutunut lapsi. No se on totta. Se on vaikea. Kyllä se on. Niin. Kyllä. Hmm. Ei sitä tämän salaisuuden esiin tässä. Ei, mutta kuulumisesta puheen ollen niin kuuluu ihan hyvää. Tässä nyt ehkä pieniä vastoinkäymisiä on, että tuossa hajotin jalkani viikko sitten nilkastaan repesin nivelsiteet ja lohkisin luu. Kyllä vain. Mulla on tuommoinen tuki tuolla tällä hetkellä. Mä en kerännyt vielä esitellä sitä. Ei siis venähtänyt, vaan repesin. Repesin. Jalkapöydälle. Ei, mutta eikö se pidä leikata? Ei pidä, koska se arpeutuu kuulemma itsestään. Sulla on ilmakipsi. Joo, ilmakipsi. Okay, no. Ja ei siis siinä mitään, kuitenkin pystyn kävellä jonkun verran. Ja puheeni lähti huoltoon eilen, joten olen erottunut sosiaalisesta maailmasta täysin. Toisaalta se ei näy mun sosiaalisessa presenssissä mitenkään sosiaalisessa mediassa, mutta ei mitään. Hyvä kuuluu, viikko vapaata. Joo, harvinaista herkkua. Kyllä, kyllä, kyllä. Ja otan siitä kaiken irti, joten olen juonut olutta. Se on oikein. Julius. Mitä sulle kuuluu? Tässä on kuitenkin pitkä aika. Joo, sä oot paljon ulkomailla. Paljon on ehtinyt tapahtumaan. Kävin Meksikossa. Siellä kävin katsoa meksikolaista vapaa-painia, eli Lucha Libre-ottelua. Oh yeah. Oliko se ehkä tämän tuttuja vierailta, vai oliko ne paikallisia metakäyttäjiä? No siis mä en seuraa mitään näitä, niin mä en tiedä. Mutta se oli CML, eli Meksikon yksi isoisimmista federaatioista. Ja kyllä. Siellä on siis tämmöisiä kansallissankareita, kuten hän näki Mystikon. Mystiko! Josta on sarjakuvia sun muita kyseisessä maa-osassa, ja ne on isoja tähtiä siellä, todella isoja tähtiä. Vierailla on myös WWS, eli Jenkkien suurimmassa paidifederaatiossa. Joo, eka kerta ikinä ainakaan niin kuin livenä, kun kävin katsoa tuosta vapaa-painia, niin oli ihan saatanan huikeeta. Siis okay. Siis ihan sama, jos joku sanoo, että ei, se on feikki. Ne ei lyö oikeasti toisiaan. niin, just. Siis ihan sama. Siis ne jätkät hyppii takaperivoltteja jostain niin kuin 3 metrin korkeudesta toistensa päälle. Oliko tikkaita? Ei ollut tikkaita. Lyötikö tuolilla? Lyötiin ihan avokämmenillä rintaan. Oliko pinjata? Mikä? Oliko pinjata? Ei ollut pinjataakaan. Se olisi ollut kyllä juhlavaa. Olisi ollut hieman. Mutta miten, oliko se yleisö täynnä, niin kun, oliko siellä paljon turistaa yleisö, vai oliko se kaikki sellaista tyypillistä, olaise, mi padre. No, siis huumekauppiaita. Siis, niitä kutsutaan myös paikallisiksi. Oliko, siis kaikilla löysät farkut, valkoinen vaimari ja huivi päässä? Eikö mä kerrasin sellaisia, niin sellaisia, jotka hengaisi jossain jenkissä, niin kuin jossain Home Depot takana, jotka jättiin duunia. Sellaisia. Mä ajattelin enemmän GTA. Se on sun käsitys showpainin yleisöstä vai? No why? Meksikolaisesta. GTA San Andreas. Mutta siis tosi ihmeellistä. Me ostettiin liput sieltä ovelta joku puoli tuntia sen jälkeen, kun se koko tapahtuma oli jo alkanut. Ja me päästiin eturiviin. Meidät saatettiin siihen, että tulkaas tähän. En mä tiedä, halusiko ne jotain valkoisia katsojia siihen eturiviin tai jotain tuollaista. Rasisti. Tuota, niin, ne on rasisteja. Niin on. Niin. Älä mene tuosta. Mutta siis oli, jos tuli se niinku välillä aina vähän kuumottava fiilis, kun ne jätkät lensi oikeasti silleen, että se seinä siinä meidän välissä tärisi ja melkein tuli jopa siihen yleisöönkin. Siellä toisella puolella näkyy, että sinne yleisö oikeasti ne sitten lensi siellä. Niin. Joo. Uskasit sä olla silleen, niin huusit sä ihan hulluna niin kuin innostas, vaan olit silleen, että niin en mä kehtaa, koska mä oon suomalainen? No siis joskus mä tein sen, että mä katon mun vierellä avopuolisoni. Silleen, niin kuin, että, ja huusit hänellä sitten. Tee jotakin. Älä vaan istu siinä. Katsoin häntä hymyille ja oli silleen, kyllä, Mystico! Vaikka se ei olisi kehässä. Niin. Tyhmä suomalainen. Mitä siellä syötiin siellä yleisössä? Mikä oli niinku go-to-herkku? Me tommosissa tilaisuuksissa syödään. Hyvä, siellä juodaan. Siellä juodaan olutta kyllä. Okay. Niinku, sanoinko me lyödään olutta? Se sanon vaan. Lyödään olutta litran tötsistä. Koronalitra. Paljon maksu? Olisikohan se ollut joku alle 5 euroa kuitenkin litran koronasta. No ei, kyllä ihan areenahinnaksi. Oliko niin, sivuslaita, jota saa kyllä litran tuopin ja pitsan 5 euroa? Siinä on kyllä Meksikolla on paljon opittavaa sivistyneestä maasta. Oliko nivuslämmintä vai kylmä olutta? Se on tärkeää. Kylmä olutta oli kyllä. Koska kyllä sitä 5 euroa maksaa. Itse asiassa mulle tuli herrasmies. Ei ollut. Mutta sellainen herrasmies tuli siihen mun viereen. Mä en siis juonut edes sitä olutta. Kosketteli. Tuli siihen mun viereen, puhui espanjaa. Mä oon silleen, sorry, I don't speak Spanish. No se on jon kulo. Sitten mä osoitan, että joo, tässä on me 4. Chinga tu madre. Sitten se painuu pois. Ja sitten se tuo 4 olutta. Oho. Ja sanoo sitten, että
tämän verran rahaa. Sitten vaan silleen, aha. Tilasinko mä myös meille kaiken neljälle litran koronat? Kyllä sä tilasit. Toi maailman kiusallisin hetki kyllä, kun mä silleen yritän selittää sille, että ei, en minä näitä halunnut. Paska puhetta. Paska nimenomaan puhetta. Oot kyllä aika vähällä päässyt, jos sun kiusallisin hetki on elämässä se, että sulle tarvitaan olutta. No mutta mun olisi pitänyt maksaa siitä. Oi, ainoin kaunilla naamaa, niin. Kato ei paljon yleensä maksamaan ja siis kun valkoinen mies tulee. Ja herrasmies juttelee, niin kyllä herrasmies yleensä tarjoaa sitten. Mutta ihan mieletön spektaakkeli oli. Tykkään nyt vapaapainista. Hienoa, katsotaan joskus ainakin yhdessä meksikolaisesta. Jotain. Haluan näyttää sulle jotain. Joo, hienoa. Kyllä. Kerron vielä, mikä oli parasta, mitä söit siellä? Paras, mitä söin? No siis, me syötiin aivan helvetisti takoja. Taco Bellissä siis. Ja Meksikossa ei ole Taco Belli enää. Ne yritti, mutta sitten ne epäonnistui ja sulki. Okei. Okay. Pettymys. Mutta siis tosi paljon takoja. Ehkä lemppari olisit sellaiset kalatakot. Oho, kuulemma fish-takot on hyviä. Ekaa kertaa elämässä kokeilin sitten miekkakalaa. Onko sen marlin? Joo. Niin se oli ihan älyttömän hyvää. Siellä vielä sanoin, kuunnelkaas nyt. Niin. Uppo paistettu jalapeño siinä sisällä, juusto. Mm-hmm, totta kai. Sitten se hakataan silleen niin kuin paloiksi. Uh-huh. Se vaan laitetaan sen takon päälle ja siihen marlin ja siihen päälle. Ja peamaki oli puoli ilmasta. Puoli ilmasta kyllä. Okay. Mutta kiusallinen hetki, kun piti maksaa taas. Joo, taas. Tarjoilija tuli kysymään sitä tuolla ruokaa. Sitä, en mä tiedä, mitä maksaa näistä. Siis on suomalainen. Joo. Mutta aivan älytön paikka kyllä se Mexico City. Ihan liian iso tällaiselle suomalaiselle pojalle. Oliko teillä se tiukka ollut, missä saa mennä ja muuten kuolee tai tällaista? Ei, siis... Onko se paljon poliisisotilaita? Poliisisotilaita. Onko se semmoisia? Poliiseja oli tosi paljon. Ne vielä piti pillit päällä koko, ei siis ne, ei niitä ääniä, vaan ne valot päällä koko ajan. Tykkää valoista. Ne tykkää niinku, juhlava että kansa. Ihmiset tietää, että ne on siellä. Fiesta. Mutta mitäs mä olin sanomassa? Niin, että oliko siellä turvallista? Tuliko se oli turvallista. Me hengailtiin suurimmassa osaksi aika hyvällä alueella. Ja sit turistipaikoissa. Paremmalla alueella. Mä sanoin hyvällä alueella. Asuitte Savoissa. Eli se Broidihan niin Brasiliassa, kun on brasilainen vaimo, niin siellä se, ne asuu hyvällä alueella, mutta silti siellä on, että sä et voi mennä ulos ja katsoa sen puhelinta, koska se viedään sulta. Okay. Siellä on niin ihan niin kuin, että ette todellakaan katso yhtään mitään. Onko se Riossa vai? Taitaa olla ihan se pääkaupunki. Tähän saa pelata myös sitä Helsingissä joka päivä. Tuossa alkossa. Siis joku... Missä huollossa se puhelin se vietti sitä. Me ei sitä takaisin enää saa. Mikä siellä Meksikositissä, niin joku 18 miljoonaa ihmistä. Se on siis aika paljon. Top 5 isoin kaupunki tai jotain tuollaista. Yhtä paljon kuin Turussa. Top 5 siis, parhaat kaupungit. Onko? Isoin kaupunki. Se niin. On muuten iso. Eikö se ole tyyliin isoin kaupunki? Se metropolialue on joku 40 miljoonaa ihmistä. Se, mun mielestä se metropolialue on joku 22 miljoonaa. Se on about New Yorkin sen metroalueen. No. Eli se koko... Ei pelkästään Manhattan, vaan sen, koko sen ympäröivän alueen. Kyllä. Sen verran ihmisiä. Ja siellä tuloerot on aika isot. Mm. Ja siellä on hyvin paljon sitten vähemmän tienaavia ihmisiä. Ja sen huomaa kyllä siitä, että ei ole ehkä ihan tasan mennyt nallekarkit siellä Meksikossa. Mutta mukavaa palata Suomeen sitten. Kiitos, rakas. Mutta ihan loistava paikka, kyllä suosittelen kaikille. Kaikille kuuntelijoille. Saanko kysyä vähän hintoja, että paljon tämmöinen reissu per nenä kustantaa, jos vaikka viikoksi menisi? No siis mä en oikein tosta osaa sanoa, koska me asuttiin siellä ilmatteeksi. Okay. Koska tyttöystäväni sisko asuu siellä. Sillä on naimiesmies. Kyllä me ollaan kuunnellut nämä kaikki podcastit. Joo. Niin. Mutta olisiko tonnilla silleen? No tonnilla sä lennät sinne. Okei. Ja sit sä menet kadulla. Ei, mutta voi mennä Juliuksen siskon miehen luokse. Osoite on tässä kuvauksessa. Sanotte, että mä tunnen kontrollerin Julle. El Misterio. Mistiko. Kontrolleri Julle. Julle on matkustanut ympäri maailmaa. Siis kateellinen olen. En ole koskaan käynyt Meksikossa. Hieno paikka. Ei, kyllä. Tuli vielä vierailtua muinaisilla pyramideilla. Mutta koska tämä on videopeliaiheinen podcasti, niin oliko siellä minkälainen videopeliskene? Olematon. Oliko mitään skene? Aika olematon. Ei näkynyt pelikauppoja. Olisi pitänyt varmaan mennä jokin sivukaduille. Mutta edes ostoskeskuksissa ei ollut oikeastaan videopelikauppoja. Ei ollut Los Amiibosia missä. Mä löysin sieltä itse asiassa shovel näitä Amiibon, joten ostin. Paljon.
Siis se oli varmaan kuin 10 €. Et no, se ei ollut silleen niin kuin halvempi. Ja jälleen yksi kiusallinen hetki sitten. Joo, taas meni tiskille. Kaivoit kuvetta. Täällä ei käynyt elektron. Mutta Jullehan oli ummikat ulkomailla kuvausten kautta. Mutta tosiaan aika hyvään aikaan sinänsä mentiin sinne, koska tämä Halloween ja sitten meksikolaisten tämä Dia de los Muertos, eli Day of the Dead, on sitten sama aikaan. Me harmiksi lähettiin just ennen sitä. Mutta eikö tämä Dia de los Muertos? Se on päivä Halloweenin jälkeen. Eikö se ollut se juttu, joka oli siis, mutta siis eikö viimeisessä James Bondissa oli keksitty? Joo, kyllä. Ja nyt teki sen oikeasti nytten. Mutta siis se oli keksitty juhla, mikä oli viimeisimmässä James Bondissa, ja mutta Meksiko rikkaasti niin paljon, että teki sitä oikeasti paratin nyt. Voi, siis, pitääkö mun mennä tämän vitsin kanssa vai? Ei, tämä on vitsi. Tämä Jarkko on nyt ihan vakavissa, se katsoo sua tolleen. No, tämä Jarkko. Puppy dog eyes. Mä oon ymmärtänyt, että se on ihan oikea juhla. Mäkin ymmärrän, että siellä on kuolemajuhla, mutta tämä kyseinen paraati, mikä ilmeisesti ei niin ollut. Paraati? Niin. Sitä en tiedä. Okei. Niin, niin. No niin. Kyllä se ihan kansallinen juhlapäivä on. Okei, okay, no se... Mutta ei se mitään. Okei, en mä siitä paraatista. Sinä siellä olet. Enemmänkin ottaa vappu tämä Cinco de Mayo, kun ne vetää päät täyteen ja ammuskelee toisiaan. Ne kuulostaa arkipäivältä siellä. Ei, kun se olikin jenkkiä. Niin on. Niin, mitä mulle kuuluu? Muistaakseni kukaan ei kysynyt sitä. Niin, hei, ketään kiinnostunut. No kerron silti. No, joo, eli... Mun elämässähän nyt ei hirveästi mitään merkittävää tapahdu yleensäkään, mutta mä ostin uuden televisio. Ja sitä ei siis ole vielä toimitettu, mutta mä oon hyvin innoissani siitä. Kerran ne tuumas, kun sä haluat olla ylpeä kerran. Haluan 65-tuumainen. Se on kyllä iso. Joo, kyllä, se on iso ja nyt nähdään, sopiiko se meidän olohuoneessa. Mutta emäntä halusi, että hankitaan iso televisio. Se oli aika jännä. Se on jännä, koska mulla esimerkiksi emäntä sanoi, että niinku, mä ammattiin toi 48-tuumainen, joka rupeaa pikkuhiljaa nyt, että taas, mä tiedän, mutta se on niin äärästä, mulla on tosi huono ergonominen asentettu mikrofoni kanssa. Mutta siis se on niin kuin sanoa, että niin, ei isompaa. Ja sille, siis minkä kokoinen teillä on nyt? 48. Se on kyllä pieni. Ei, no, se on mutta mun pelihuoneen kokoinen. Siis tarkoitan se telkkari, mikä se on. Pieni pelihuone. Niin on. Ei, mutta sitten sitä vaan, että niin, se on, että niitä, et ei isompaa kuin tämä voi hankkia. Mä olisin, että kun mä estin sen 5-5, mä olisin, että niin... Joo. Katsotaan nyt. Joo, se on jännä, mitä niin kuin mäkin luulin, että kaikki naista näitä ei televisioon laittaa rahaa. Ja kun ideanahan oli, tämä lähti tämä keskustelu siitä, että niin kuin makkari olisi kiva saada joku telkkari, niin mä ajattelin, että sä halusin niin kuin pienemmän telkkari ja toi nykyinen telkkari jää meille olkkari, mutta sinne kävi just toisinpäin. Mutta niin se pitää mennäkin, jos järjellä on jättelä. Niin pitäisikin mennä, mutta nyt haluttiin. Onko nainen kyseessä, niin hän voi odottaa. Ei. Silloin kun kerrankin kävi näin hyvin, niin vaan nyökkäilin ja maksoin. Fasilla ei ole vaimo kotona, niin se uskaltaa puhua. Ei ole akka länkyttämässä. Mutta joo, siis ihanaa olla taas juttelemassa ja puhumassa videopeleistä teidän kanssanne. Puhutaanko me sitten niistä? Puhutaan. Kerrankin puhutaan tässä podcastissa ja korkea aika puhua videopeleistä. 20 minuuttia meni Meksikosta jutellessa. Niin, Meksiko. Lempi videopeli, mikä koskee Meksikoa. Guacamele. No onko muita? Ei. No niin. Red Dead Redemptionissa oli loistava Meksiko-osuus, mikä tappoi koko sen pelin. Se varmaan oli hyvä Meksikos, alla. Meksikossa, joka loistavasti tappoi sen, kun meni. Loitavasti. Loitavasti, oli niin. Mutta ehkä se oli ihan asiallinen kuvaus Meksikosta, oliko siellä ihan samanlaista? Siinä oli sitten meidän viikon aihe. Moi moi. Meksikokästä. Jarkko Grönberg, sä oot tunnettu monesta asiasta myös siitä, että sä oot tämän kertaisen aiheen takana. Haluatko kertoa sen meille? Siinä on mun oma aihe, koska justiin mä poimin netistä itsekään tällaisia aiheita, jos mä jotain videota teen, niin, mutta tää oli mun mielestä ihan eli hyvä. Eli sä kopioit. Mä otan ideoita, mä lainaan. Että niin tää, koska kaikillahan meillä on pitkä videopeli menneisyys, toisilla pidempi kuin muilla. Myös videopelimenneisyys. Mm. Ja oot vanha. Joo. Niin, ja penis. Niin, mun mielestä on mielenkiintoinen tämä aihe, sillä sit saa varmasti jonkinlaista juttelua. Niin, on. me kaikki ollaan pelattu pelejä nyt vähintään parilla konsolisukupolvella. Kyllä. Ja ehkä kolmella. Kolmella, koska on varmaan jo kolmella vähintään ja kaikkella. On aika monella kyllä. Joo. Mutta niin puhutaan niistä peleistä, jotka on kieltämättä ollut hyviä silloin, kun pelattiin, mutta jotka eivät ole vaan ikääntyneet graafisesti kauniisti, jotka eivät ole kestäneet. Ei pelattavuudelta. Ei, nyt ei mennä pelattavuuteen. Puhutaanko me vaan graafisesta puolesta? No, jos sulla on mielipiteet tulee lisää, niin sitten sykähdytetään aihetta eteenpäin. Koska on oikein, siis selvähän on, että voidaan aloittaa vähän niin kuin varhaisesta aikaudesta. Jos aletaan miettiä Nessin pelejä, mietitään niitä. Meillä tulee saman tien mieleen, otas kierros nopeasti. Pasi, sano eka NES-peli, mikä tulee mieleen. Super Mario 3. Julle.
vittu. Mä en ole pelannut sitä, niin sun pitää antaa se läkkiä. No kyllä se pitäisi tuntea super. Super Probotector. Se on, niin on se. Kontra. Eikö se Kontra kolmosen niin kuin niin on, Eurooppa-versio? Niin, joo, kyllä, joo, kyllä. Aivan, joo. Okay, mutta se on SNES-peli. Eikö se SNES? Eikö se NES, missä se pysyy? Ai, NES, okei. Puhuttu Super Nintendo. Ei puhuttu, kun Super Mario 3 on NES-peli. Totta, se on totta kyllä. Niin. No okei, okay, no sitten. No se olisi nyt. Super Mario 2. 4000 Mario. Ja mikä tulee Markukselta? Double Dragon. No niin, okei. Okay. Nämä on pelejä, jotka kauhean moni tietää ja jengi on pelannut tosi paljon. Mm. Ja sitten kun miettii, niin kun, että niin mä en voisi ikinä sanoa jostain Nessin pelistä, tai joka on outo, että ei voi sanoa Nessin peleistä, että ne on ikääntynyt huonosti, että ei näytä enää hyvältä. Mm. Mutta se on totta, että niin, kun ne NES-pelit, mitä ruvetaan miettimään, Super Mario Bros. 3 ja Double Dragon, ne edustaa kuitenkin Nessin sellaista top tier pelivalikoimaa. Harva muistaa niitä satana shovelware-pelejä, joita oli myös Nintendollakin, jotka ei todellakaan ole ikääntynyt sitten hyvin, koska syystäkin osa niistä peleistä on kuollut ja ne on unohdettu. Jengi ei kelasta silleen, että niin Nintendolla, ne varmaan ne kuvittivat, että kaikki pelit Nintendolla näyttää Super Mario Bros. 3. Paskan vitut, se ei pidä paikkansa ollenkaan. Se on näyttävimpiä, kyllä. Kyllä, sieltä löytyy niitä rumia pelejä myös. Mä en pysty erittelemään sieltä, koska ne on unohdettuja pelejä syystäkin, että kaikki ei osannut tehdä niitä loistavan näköisiä Mega Man, Castlevania-pelejä Nintendolle. Niin. Sieltä löytyy rumia pelejä tosi paljon. Super Nintendolla tilanne on mun mielestä vähän niin kuin parempi. Siellä on mun mielestä niin kuin, ei niin kuin myöskään, niin kuin siellä niin kuin oli tasalaatuista grafiikkaa mun mielestä. Siellä nähtiin aivan huikeita settejä esimerkiksi Capcomin peleissä myöskin. Kyllä. Pinokkiot, Aladdinit, kaikki tällaiset, samoin kuin Mega Drivella. Mutta sitten niin tämä rumuissa rupeaa niin itselle nostaa päätä niin selkeästi sitten, kun ruvetaan innostua 3D-aikakaudesta. Eli kun tapahtuu Nintendo 64 ja PlayStation 1 aikakausi. Sega Saturn. Ja Sega Saturn. Niin sitten ruvetaan puhumaan rumista peleistä, jotka ei ole ikääntynyt ollenkaan nätisti. Tämä on ikävä puheenaihe, koska sä tiedät varsinkin se, että mä rakastan tuota peliaikakautta hyvin paljon ja mä pystyn arvostamaan niitä grafiikoita semmoisena kuin ne on ja ne ei mun silmiin vaan näytä rumilta, vaikka mä tiedän, että se on tosi erilainen näkökulma sitten toisissa ihmisissä. Oot oikeassa siinä, että SNESillä on, mä oon väitän, että SNES on parhaiten vanhentunut konsoli ikinä ja tulee varmaan sitä olemaan hamaan tappiin asti, koska ne pelit parhaimmillaan näyttää ajattomilta ja varsinkin tänä päivänä, kun tommonen pikseliart-tyyli on vielä hyvä muodissaan, niin SNESillä pystyy hämmästelemään niitä vielä vuonna 2016kin. Mm-hmm. Mutta PS1 on oman aikakautensa eläin, johon tarvii ehkä jonkinnäköiset nostalgialasit, minkä läpi katsoo niitä grafiikoita, koska jos rehellisiä ollaan, niin kyllähän se kulmikkuus ja tosi suttuiset pikselit sun muut ja N64-puolella varsinkin tämä sumu jokaisessa pelissä lähes. Niin puhutaan ensin, että jos NESillä on Super Mario Bros. 3 ja Mega Man ja tällaiset, mitkä on PlayStationin niitä pelejä, jotka on ikääntynyt sitten hyvin? No puhutaanko nyt graafisesti? Niin kuin puhutaan lähtökohtaisesti, puhutaan visuaalisesta. No mä väitän, että esimerkiksi pelit kuten Crash Bandicoot 3 on graafisesti erittäin onnistunut vielä tänäkin päivänä. Siinä on visuaalisesti ilmeitä naamapuolella, ne vaihtuu, se on persoonallinen ja se pystyy sillä kulmakkaalla grafiikalla tuomaan sen esiin. Se on värikäs ja se on mun mielestä edelleen nätti peli, vaikka se onkin 3D-peli. Ja siinä on, vaikka tosiaan on niin täysin 3D ja on vähän semmoista laatikkomaista, niin se on kuitenkin se, ne kentät elää, niissä on niin kuin tapahtuu asioita muutakin kuin vaan se ukkeli hyppii. Ja jotenkin, en mä tiedä, siis se on ilmeikäs peli, siinä on onnistuttu hyvin ja se on tarpeeksi semmoinen sarjakuvamainen, että se on tavallaan ajaton. Siinä mä oon samaa mieltä. Mutta siis ton lisäksi myös noissa ekoissa 3D-peleissähän just tosi huonosti ikääntyy ne, kun yritetään olla realistisia, eli oikeita ihmisiä. Kyllä. Mutta mun mielestä Metal Gear Solid pysyy ihan hyvän näköisenä vielä. Okei, jos niin sä... Siinä on vaan hirveä, että se kun ne puhuu, kun se perustuu niihin välianimaatioihin, sit se on se... No, eli se, pää heilu ja suu ei. Välianimaatiot on ihan surkeita. Välianimaatiot on huonoja, mutta itse pelin aikana se ei häiritse niin yhtään. Se yläkulma. Joo, siinä on hienoja detaileja, kun tulee höyryä, kun on kylmää ilmaa, niin suusta ja kaikkea muuta. Ja tämän jää nämä kengän jäljet lumeen ja kaikkea muuta. Niin kyllä siinä on. Mä tiedän yhden, joka on tosi huonosti. Ja se on esimerkiksi Harry Potter. Se ensimmäinen, mikä se... Klassikko. Mutta sehän ilmestyi vuonna 2001, eli silloin kun PlayStation 2 oli ulkona. Se on silti Pleikka 1 peli. No joo, mutta se on sitten semmoinen... No sekin se on ihan hirveän näköinen. Niin, mutta kun Pleikka 2 ilmestyi se sama peli samaan aikaan, mutta siis se on Pleikka 1 ollut semmoinen vasemmalkeinen toimitettu tuote. Okei, ei mun sitten ole mitään. Onhan sulla vanhan suuri. Se oli ihan hyvä, mutta se kertoo varmaan sitä shovelware-meeningistä. Siitä huolimatta se varmasti myy ihan hirveästi. Mä
No Markus, sulla on aiheeseen vaan. No siis mä vähän lähden samalla linjalla kuin Pasille, eli siis semmosia pelejä kanssa, mitä niinku lytätään, että ne on tyhmän tai jotenkin typerän kömpelön näköisiä PlayStation 1. Mun mielestä esimerkiksi Final Fantasy 7 PlayStation 1 versio, siis missä on nämä pallopäiset hahmot. Niin kun, se on niin kuin lähellä Super Nintendo-ilmettä. No se on vähän enemmän joo. Super Nintendo-ilmettä ja sitten kuitenkin mun mielestä kauniit maalaukselliset staattiset taustat, puitteet, hyvin hienon näköisiä ja okei, aina kun siinä tapahtuu, että siinä sitten mallinnetaan jotain junia tai autoja tai ihmisiä, niin sittenhän se niin kuin homma hajoo ihan atomeiksi. Mutta jälleen kerran, kun taas mennään välianimaatioon, niin ne oli siinä aivan timanttiin ne harvat sekunnit, mitä siinä nyt oli jotain hienoja välianimaatioita. Mun mielestä tuossa on nyt kyllä nostalgialla sitten päässä. Ne välianimaatiot on sitä aikaa, kun Square ei ollut vielä tehnyt sitä 100 miljoonaa sillä FF7, vaan ne oli edelleen siellä Super Nintendo-aikakaudella, missä ne julkaisi ehkä yhden pelin 6 vuoteen niin länkkäreissä. Mutta kun sitten vertaa Metal Gear Solid 1 esimerkiksi. Siis että välianimaatiot oli tehty moottorilla ja ne ukkelit höpötti siellä päät heiluun. Niin mä taas tykkään siitä enemmän, koska se ei vie sitä illuusiota siihen 90-luvun tosi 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 halpaa CGI-animaatioon, mitä Final Fantasy 7 on. Ja sitten kun se kontrasti vielä vie sua siitä pelistä ei, niin paljon pois, koska se on se CGI-animaatiot siinä välissä ja sitten yhtäkkiä sun on se, meillä on niinku se vitun neliskulmanen hauis siinä ihan vitun iso ja sitten se neliskulmanen palikka torso ja sitten se neliskulmanen pää. Mutta siinä on vielä, sä unohdat, että siinä on vielä taistelut, mikä on niinku se välimuoto, että ne on suunnilleen niinku ehkä aidon näköisiä ne hahmot, mutta ne on niinku siitä väliltä niiden välianimaatioiden. Siinä on kolme eri R-styliä niin, käytännössä niinku pelissä. Mutta siis mä jotenkin mä en näe sitä niinku rumana sitä peliä mitenkään. Mun mielestä se on niinku aikansa teos, on siinä nostalgialaiset totta kai päässä, mutta siis et se ei ole mun mielestä niinku mitenkään niin susi, ruma ja epäonnistunut tyyliltä, että mä en niinku voi sitä nähdä pelaavani tällä hetkellä. Toi aikakausi, siis mun mielestä me jumiltaan tähän varmaan pitkäksi aikaa, ennen kuin mennään johonkin niinku muihin aikakausiin. Meillä on aika. Meillä on Konsta lopettamassa tunnin päästä tätä juttua. Terveisiä Konsta, mä rakastan sua. Me ollaan kyllä tehty yhteinen päätös siitä, että se on hyvä pitää. Mä vihan teitä kaikkia. Mä muistan sellaisen, niin kun oli ensi hetken, mä päätin niin kun sijoittaa. Mulla oli NBA-innostus isoimmillaan, ja mä päätin sijoittaa NBA Live-peliin pleikkarilla. Oliko 98? Se taisi olla, se oli vika vuosi, että niin se pelikenttä oli silleen isometrisessä kulmassa, ettei tullut niitä isoja niin kuin mukanäköisiä hahmoja silleen. Ja niin mä olin pelannut niin kuin aiemmin niin kuin Mega Drivella kaverin luona jotain NBA 96 tai tällaista, ja se oli se kenttä siinä vinossa. Ja siinä pleikkari. Eli NBA Live, se eka oli pelkästään NBA Live. Ja olisi mukava, jos kaikki muutkin tietäisi näitä. Niin, mutta mä ostin sen pelin ja mun muistikuvat on sellaiset, että se näytti niin hirveältä, että se näytti siltä, että siinä oli käytännössä jalat pallo vartalona ja toinen pallo päänä. Ja mutta näin se on. Koripallo vai? Koripallopeli. Ja näin se ei ole. Se ei ollut näin ruma. Mä oon etsinyt monta kertaa, YouTubesta. Huono. Ahaa. Ai jaa, okei. Okay. Meni ohi. Ei, joo. Ai se oli vitsi. Annetaan sen kuolla. Tallotaan se kuolla. Mutta mä niinku, mun muistikuvissa se peli näytti niin rumalta, että se näytti, että se vartalo oli rakennettu 2 pallosta ja raajoista. Ja mutta sitten kun mä oon YouTubesta katsonut, että niin ei, mä en vaan löydä sitä peliä niinku enää, että niin, et sen on pakko olla täysin joku 98. Että vika vuosi, kun tehtiin sellainen isometrinen kenttäkulma siihen. Se näyttää vieläkin hassu, että ehkä se ruumis näyttää vähän pyöreältä, mikä sillä tyypillä on. Mutta se oli sellainen just, että niin, se oli aikakausi, kun ne ei tiennyt oikein, mitä piti tehdä, ennen kuin oli pystytty tekemään sellainen modernin muotoinen korispeli, kun nykyään seurataan, että on sivusta ja pelit on oikein, pelaajat on oikein näköisiä sillä. Ja siellä on sellainen hirvein, että niin mä sijoitin tähän rahaa ja tämä peli on näin hirveän ruman näköinen. No mullakin on siis just NBA Live 98 tommosia muistoja, koska mä en nyt tiedä, onko se sama peli, missä me puhutaan, mutta sillä on väliä, se on kuitenkin sama sarja ja saman aikakauden peli ja sama graafinen tyyli aika pitkälle. Mutta se, mikä mulle taas muistuu siitä, on enemmänkin sen palikoiden ja tämän pelkästään visuaalisen ulkoasun, niin kuin jos katsotaan stillikuvan, mutta jos otetaan liike mukaan, niin se, että siinä edelleen tehtiin 3D-aikakaudella paljon semmoisia juttuja, mitä käytettiin SNES-aikoina, eli tietystä asennosta esimerkiksi se liikesarja on vaan semmoinen, että se on niin kuin yhtäkkiä yksi niin kuin frame ja se on eri asennossa. Että NBA Live 98 se oli sitä, että kun joku pelaaja kaatui, niin se yhtäkkiä sitten juoksuasennosta oli niin kuin murto-osan sekunnissa niin kuin suorana Superman-asennossa lentämässä ilman mitään välianimaatiota, siis niin kuin mitään liikettä siinä. Että toki on mun mielestä yksi niin kuin semmoinen juttu, mitä kannattaa miettiä tässä nyt, kun keskustellaan tästä aiheesta, niin se liike, mitä ne se peli tarjoaa, että niin animaatiot, niin kuin tässä puhutaan ammattikielellä. Kyllä. No oikeastaan tuosta voi ottaa hyvän
allegoriaa, mitä nykyään on taas pinnalla. Siis Tomb Raiderit on tehty nyt uudestaan. Tomb Raiderit, kyllä. Niin tota, ensimmäinen, tota, pelisarjan ensimmäinen osa, niin tota, okei, oli kulmikkaat tissit ja aika semmoinen resting bitch face koko ajan sillä naikkosella siinä. Mutta siis mä en niinku hyvä... Ja joku runkkas siinä. Anteeksi nyt vaan, hänellä on nimi. Lara oli vähän kulmikkaampi kuin nykyään, mutta tota, mä en kyllä... Mä testasin tässä vähän aikaa sitten Pleikka ykkösellä tätä ensimmäistä Tomb Raideria. Tota, oli se... Ei sitä kyllä, sitä, ei, se on aivan kauhea. Joo, se on hirveän näköinen. Ne on hirveän näköisiä ja ne on aivan hirveitä pelattavuus. No, jos puhutaan juuri siitä, että mitkä on vanhentunut huonosti pelinä, niin voi jumalauta, että siis niin nämä ekat Tomb Raiderit on kauhean. Mä muistan sen silloinkin, vaan se, että siis, okei, sehän oli hienoa, että sä pystyt oikeasti hyppimään, ja se oli taktisia ne loikat ja miten mentiin sivuttaa ja suunnattiin niitä hyppyjä. Mutta sehän on käytännössä sitä, että sä kiipeät jonnekin, käännyt 90 astetta, juokset eteenpäin, käännyt 90 astetta. Miten, ne kontrollithan ei ollut mikään dual-stick siinä, eikö se oli olkanäppä, millä pyöritettiin. Sitten kun sä käännyit sen 90 astetta, sun piti niitä sivuttaessa askeliin ottaa, että sä oot varmasti oikeassa kohdassa. Ja sitten juosta taas ja hypätä just oikein. Ja sitten kun se hyppi jäi vajaksi, niin kuulla se vallan kiljasu siinä matkalla. Ja sitten se menee kasaan siellä. Siis se selkeästi siis niin kuin... Ei mitään toivoa nykypäivänä. Sä niin kuin turhaudut siinä 15 sekunnista. Ainoastaan ehkä N-Gage-versio ekasta pelistä on vielä pelattava tänä päivänä. Totta. Liian vähän puhutaan kyllä siitä N-Gage-versioa. Aivan liian vähän. Ja sitten niin ohjattavuuden. Pystyruutu teki siitä just sen, mitä sen piti olla. Tavallaan samaan kastiin mulla menee Final Fantasyn kanssa ensimmäinen Resident Evil, mikä siis jälleen kerran taustat kunnossa, tunnelmallinen peli edelleenkin. Ohjattavuudesta voidaan olla montaa mieltä. Se on se tankkikontrollit, mitkä on edelleenkin näissä uusissa versioissakin mahdollista pelata niillä. Mutta tota, sekin on, se on yksi kauhean. Sillä PlayStation Plus-versio on. Voiko sillä? Siis, mun mielestä siinä on tankkikontrollit. Siinä on myös lisätty sitten semmoinen, että sä pystyt liikkuu siihen suuntaan, mitä se ohje näyttää. Mutta koska siinä on niitä kiinteät kamerakulmat, niin sun pitää aina säätää se tikku uudestaan jokaisen kamerakulman kohdalla. Eli se on ihan täysin perseestä sillä. Ja tota, okei, siis hahmot nyt oli mitä oli silloin. Ääninäyttely oli erittäin kyllä, mutta mä jotenkin koen sen semmoisena niin kuin taide. Chill sandwich. Kyllä, tai taideteollisena. Se on niin kuin semmoinen, siinä on niin kuin master kaikki. Master of unlocking. Ei olisi pystytty tekemään parempaa sillä tyylillä silloin. You, the key master. Oi, it's Barry! Kaikki tämmöinen hirveästi darrasossa takapelin takahuoneessa. Mun mielestä taas heikosti vanhentunut peli. Siinä on taustat huonot ja se on jotenkin liian kirkas siihen nähden, että mitä se yrittää olla ja muuta. Kakkonen ja kolmonen taas on mun mielestä erinomaisesti vanhentuneet pelejä. Siinä on niin kuin loistavat taustat, siinä on tunnelma kohdalla ja siinä on jne kaikki viimeisen päällä. No jaa. Sitten oikeastaan Resident Evil puolesta se Resident Evil remake, mikä niin tota oli just, mikä julkaistiin myös uudestaan, mikä alun perin GameCubelle tuli perkele, että se on vanhentunut loistavasti graafisesti. Se on kyllä loitavasti. Se on 14 vuotta vanha peli ja se on edelleen aivan uskomattoman hyvän näköinen. Ja nolla kanssa. Ennen kuin aletaan haukkumaan varmaan enempää, niin kehutaan hetken käysti niitä, mitkä teki tästä aikaa sen oikein. No, luonnollisesti, jos niin kuin muistelee, Ape Escape. Hitto, se on ikääntynyt varmasti tosi hyvin, joka niin kuin ensi kertaa niin kuin DualShock-ohjelmassa osoitti, siis pleikkarilla osoitti, miten kahta analogitattia käytetään. Mm-hmm. Se on niin kuin ikääntynyt tosi hyvin, se on harvinaisuus sinänsä näiden 3D-tasoloikkien metsässä, mitä silloin istutettiin, koska siis kaikki yritti olla Super Mario 64, harva onnistui siinä. Ja PlayStation teki sen ison mokan, että niillähän on se käytäntö, että niin, että 2D on heille kuollut käytännössä sillä kaudella, että sen takia 2D-pelejä on vaan erittäin vähän PlayStationille. Ja sen takia nähtiin aivan mahtavan paskoja tällaisia 3D-saloikkia. Savoloikkia. Sanoita? Se lupsakkatasoloikki. Kieroja. Joo, kyllä Ape Escape itsellä aika vähällä pelauksella se siis peli. Mä käyn oppimaan sitä varmaan niin ekaa tokaa leveliä silleen. Se on PlayStation yksi parhaista peleistä. En mä sitä sanonut, että se olisi, mutta itse kun mä pelasin sitä vaan silloin, niin se oli, että niin, koska se oli silloin niin uutta, mä koin ekaa kertaa kaksi analogitikkua, niin ei sillä niin pikkupoika, mitä vittu, mä olin 19, niin en pystynyt silleen, niin kuin, että niin, tää on liian outoa, että niin, eikö voida pelata kaikki vaan Super Puzzle ja Turbo Fighteria? Ne. Joo.
Siis mutta silloin kun sä koit ensimmäistä kertaa kaksi analogitikkua, niin se oli kuitenkin semmoinen tilanne, että niitä, se toimi oikeasti ihan helvetin hyvin siinä pelissä. Se oli myös semmoinen, että mikä on hauska katsoa se jatko-osissa Escape 2 ja 3, mitkä tuli sitten PlayStation 2, eli sukupuolta myöhemmin. Niin sukupuolta? Sukupuolta myöhemmin. Eli siis henkilönä tuli pihalle. Ja sitten niin, oli täysin sama kontrolliskeme, ihan täysin ja täysin sama pelattavuus aivan alusta loppuun. Ja se toimi edelleen hyvin ja edelleen holdas niinku täysin mitään muuta sen aikakauden niin tasoloikkiin vastaan. Mikä pitäisiin sitten käviä, että niinku, minkä takia, musta tuntuu, että tosi monelta munkin ystävältä, joka pelasi silloin tosi paljon, jolla oli PlayStation, niin jotenkin ei ole kartalla tämä peli ollenkaan. Mä en tiedä, mistä se johtuu. Musta tuntuu, että siinä tapahtui kuitenkin sellainen pelimurros. Eli oli tullut tällaisia pelejä, jotka osoitti, että ei tarvitse olla sellaista Nintendo Tralla-laa-meininkiä. Ape Escape oli lastenpeli. Se oli värikäs, niin. Siinä oli söpöjä apinoita. Ja siinä samaan oli aikaan kuin Resident Evil 2 ja muut tuli pelilehtien kansissa ja muuta. Ape Escape hukkui sinne vanhaillisuuteen. Juokset Nemesistä karkuun tai taistelet örkkeä vastaan Final Fantasy 8. Ei sinänsä, että aihepiiri. En mä ikinä ajatellut silleen, että mä oon nyt jotenkin aikuisempi, niin mä en voi pelaa näitä pelejä. Ei se ollut, mutta siis jotenkin... Se on valitettavaa, mutta siinä olisi ollut toinen aihe myös podcastin silleen, että minkä takia just jengi hakkuu... Aikuistuminen niin, vai? Mä yritän haukkua niitä mulkkuja, jotka sanoo, että ei voi pelaa Nintendo-pelejä, koska ne on lasten pelejä. Mutta kaverin piirissä oli kyllä sitä. Siis kaverin piirissä oli. Mulla oli just se PlayStation. Ei mulla pelaa. Mä tiedän, että sellaisia on. Joo, siis PlayStation oli se, kaikilla oli PlayStation, ja sitten jotenkin tuntui, että ne harvat, joilla oli Nintendo 64, niin sitten me oltiin vähän niin kuin semmoinen sivulahko, että me puhuttiin keskenämme näistä asioista, mitä sitten ei PlayStation-väen kanssa voinut, koska siellä piti olla verta ja raajanpätki. No puhutaan sitten siitä, että Nintendo 64 teki sen, niin kun, että niillä oli hyviä onnistumisia, mutta että niin vielä tänä päivänäkin joku tuolla paljon paria tuolla NeoGAFin foorumilla justiin niin kun yritti aloittaa keskusteluketjua siitä, miten Nintendo 64 on oikeasti sen aikakauden huonoin konsoli. Että hän oli eri mieltä sen niin kuin yleisestä maineesta. Okay. Ja sieltähän tuli aika paljon silleen, että, niin se on, että ei saa sanoa, koska se on antanut justiin kaikkien aikojen parhaita pelejä. Niin kuin, toki sille on tullut Mario 64, sille on tullut kaksi klassikko Zeldaa tällaista. Mutta että niin, mitä muita niiden lisäksi sitten on sellaisia pelejä, jotka osaisi tehdä sen oikein? Koska nimenomaan Pasi mainitsi sen sumun tässä alkuun. Joo, semmoinen muistikuva mullakin on sitä pelistä, että pelasin jotain sitä Albertville olympiapeliä, mikä sille oli, se oli 98. Klassikko. Me pelattiin sitä yhä myöhään asti mun naapurin kanssa. Hyppäisin mäkeä, mutta kun en näe pohjalle asti. Se oli, kun mä just sanomaan sitä, että se mäkihyppy, niin siinäkin oli niin tuommoinen sumu aina, kun meni hyppäämään siinä. 50 metriä eteenpäin. Kyllä, ja mutta siis myös, että niin... Justi näiden niin kuin Nintendo 1-pelien lisäksi, niin mitä siellä Nintendo 64 on sellaiset, joista on jäänyt hyvät, kauniit muistot visuaalisesti? Koska mulle tulee vain niin kuin mieleen niin kuin jotain paskuja autopelejä, joissa oli just niin tämä piirtoetäisyys toisen auton mitan verran siinä. Metri. Joo. Niin. Ja eihän siis oikeasti, jos ajatellaan 64-aikaa, varsinkin jälkikäteen mä oon monta kertaa ostanut sen konsolin aikuisijalle ja yrittänyt taas päästä siihen mukaan. Ja oikeastaan ostin sen myös nuorempana pleikka-aikakauden jälkeen, eli just GameCube ja PS2-aikakaudella, mutta siis eihän esimerkiksi GoldenEye on mun mielestä aivan järkyttävän huono peli. Se ei ole oikeasti hauska. Se on varmasti ollut hienoa aikanaan, niille, kyllä. Ketkä on konsolipelaajina. Se nelinpeli. Niin, joo. Varmasti ihan vitun hauskaa ollut. Mutta kun se on niille ihmisille, ketkä ei ole kokenut esimerkiksi PC-puolta ollenkaan, hienoa nähdä konsolilla tällaisia pelejä. No sitä se oli. Varmasti. Mm. Mutta ei se nyt ollut mikään semmoinen, mikä muutti peliteollisuutta. Mitä me nähdään, mitä oli GoldenEyessa niin tänä päivänä? Kyllä siinä... Ei, mutta siinä oli se kans, että sä olit James Bond. Se oli niin kuin se juttu, että sä olit James Bond. Kyllä, jotain samaa oli. Siis sanotaan näin. Siis mun käsitys on se, että niin konsoleilla Nintendo 64 myyntivaltti oli se kutsuva 4 ohjaanporttia heti konsolissa. Mm. Plus sitten, ja Nintendo 64, siis GoldenEye ennen kaikkea on se, että niin ensin oli GoldenEye nelinpeli, sen jälkeen tuli Halo, joka räjähti sen potin konsoleilla, että oli se nelinpelin meininki. Mutta se siis perustuu siihen, että se laittoi sen, se sykäytti sen liikkeelle kunnolla. Se näytti, että se on mahdollista niin. Konsolin käytännössä. No mulla ei ollut varaa skidinä siihen, että hommaa sen 64 4 ohjaanta ja kasetin, kun se kasetti ei. Maksaa melkein sen pleikka 1 verran, niin se on aika kaukana.
mä olin siellä videovuokraamassa töissä, niin kun mä sain testattua sen, mutta mä ajattelin, että niin, mulla oli FPS silloinkin ongelma, että niin mä en vaan digannut niistä. Eikä se ollut mun mielestä ihan hauskaa pelattavaa. Joo, ja sitten joku Perfect Dark esimerkiksi, vaikka sulla on se ROM expansion pack siellä, joo, se punainen monoliitti. Ei se niin paranna. Ei, mutta kun siinä on se FPS niin vitun huono. Siinä on, se on ihan siis törkeen huono. Se on aivan vittu siis slideshow se koko peli. Joo, se niinku haittaa näköä. Siis joo, oikein siis tulee huono olo. Ei sitä pysty pelaamaan. Silloin kun sitä pelasin. Sitten kehuttiin siihen aikakauteen. Siis ihmiset oli niin sokeita siihen aikakauteen, kun se 3D oli niin uutta. Varmaan voidaan ajatella VR:stä ehkä tänä päivänä niin kuin 10 vuoden päästä samalla tavalla, kun Pleikka VR kattoo. Okei, se on ihan vitun siisti tällä hetkellä, mutta onhan se nyt sumea, se on sahalaitainen, se vähän toimii niin ja näin. Ja kalibrointi on oikeastaan niin kuin suoraa perseestä. Mutta silti ihan vitu hauskaa pelata. Mutta sitä se oli. Sitä se oli Nintendo 64. Niin. Sitä se oli. Tämä on niin kuin vaikeaa niin kuin asettua aina siihen saappaisiin, mitä oli silloin joskus. Mutta siis 96-99 välillä. Et jos sanotaan, niin kuin, että N64 ne pelit, mitkä on vanhentunut hyvin, niin okei, Mario 64 totta kai on niin kuin, se on niin kuin niin klassikko peli. Joo, se ei ole hyvän näköinen peli missään nimessä, tai enää siis niinku tunnu. Sä olis Pasi, että se on eri mieltä. On. Pasi vihaa Mariota. Mitä? Eikä vihaa, mitä Pasi? Mä en tykkää Mario 64:sta. Ja sitten Ocarina of Time. Mä en tykkää Ocarina of Timeista. Niin. Ja sitten Majora's Mask. Ne on ne kolme peliä, mitkä mä sanoisin. Mitkä on Paper Mario. No okei, joo. Mutta kato, kun mulle henkilökohtaisesti nämä kolme olisi niin kuin ne top kolme pelit. Ja mä myönnän se heti ensimmäisenä, että ei niin visuaalisesti nykyään mitään palkintoja voita todellakaan. Mutta kun se mitä ne oli silloin. GoldenEye ja Perfect Dark taas on, kun niitä katsoo nykyään, nehän on niin kuin mä en suostuisi pelaamaan. Ne on siis vanhentunut jokaisella osa-alueella todella huonosti. Mä en päässyt pelaamaan sitä siis silloin, kun se ilmestyi, joten mä en pysty silleen samaistua, että se on varmaan ollut ehkä hieno kokemus. Niin silloin kun se tuli, mutta mä pelasin sitä muutaman vuoden myöhemmin ja se oli hirvittävä kokemus. Mä pystyn pelaamaan Mario 64 aika helposti tänä päivänä. Kyllä, sitä pystyy, koska siinä on aivan fantastiset kontrollit siihen aikakauteen nähden. Ja se, nyt ja se, enää silleen on mitenkään niin hirvittävän hyvät ja tarkat. Mutta niin, se on vaan jotenkin mulle ollut aina niin sieluton ja tyhjä se maailma, mitä siinä oli. Se jotenkin, kun se piirtoetäisyyskin siinä on mitä on, niin se oli semmoista sinistä taivasta ympäriinsä pitkälle. Ja se maailma tuli typeriä ja sekoittavia. Tosi ikävä kerätä jotain vitun punaisia kolikoita ja 100 kolikkoa, että sä saat niitä tähtiä. Ja se oli vaan ärsyttäviä kenttiä. Mä taas olin justiin sanomassa siitä, että mun mielestä Mario 64 teki sen kuitenkin hyvin, että välttääkö sen suuren summaisuuden, kun ne rakensi, että ne oli niitä saaria, leijuvia saaria, että ne ei tarvinnut sitä suurta piirtoetäisyyttä. Ja sen takia se vältti sen summaisuuden. Silti mun mielestä esimerkiksi, vaikka mä olin varttunut Marioiden parissa ja rakastin Marioita ja Mario World oli ehkä siihen asti toiseksi paras peli, ja Yoshi's Island oli paras peli, mitä mä olin pelannut, kun N64 ilmestyi, niin Mario 64 kuitenkin niillä kentillään ja sillä visuaalisella ilmellä ei pystynyt iskeä mitenkään samalla tavalla kuin, ja mä tykkäsin taas Crash Bandicootista tosi paljon. Siinä on se myös, että se hyppäys 3D-hän ei ollut kaikille helppo. Mm. Et ei se mullekaan ollut mieluinen, mutta kyllä mä pelaan se siltä ja tykkään sitä silti siitä pelistä. Että niin mutta hyppäys 3D-hän oli helppo siis yleisesti 2D-stä, mutta Mario 64 ei ole mun mielestä niin hyvä peli enää tänä päivänä varsinkaan, mutta ei se ollut mun mielestä niin. Kyllä. Siis osaan arvostaa juuri sen, että se teki aivan fantastisesti sen, mitä kukaan ei varmasti olisi voinut tehdä paremmin sen kontrollin ja siirtymisen kanssa 3D. Mä ymmärrän sen täysin ja mä tiedostan sen täysin, mutta silti mun mielestä niissä kentissä on niin paljon fillerikamaa juuri näiden tähtien etsimisessä. Ne on monelta osin aika sekaviikin kentät. Mutta tekihän Super Mario Galaxykin tähän samassa kenttäsuunnitelmassa. Kyllä sen pitää käydä monta kertaa samat maat. Joo, mutta siis Super Mario Galaxyssa on mukavat straightforward kentät, mitkä niitä kuitenkin tiedät, mitä tehdä toisin kuin se, että sun pitää hypätä tuohon kelloon juuri siihen aikaan, mitä me ei koskaan sulle kerrota, että nuo platformit ei liiku. Taas takerruttuna sen yhteen. Ihan niin kuin se Super Paper Mario. Mä kerron sillä monta juttua tässä. 20 minuuttia hamsteripyörässä. Se on yksi pikku juttu pelissä. Se on tylsä peli Super Paper Mario, jossa siitä puhut. Se on tylsä peli. Se heittää sulle platformin, missä sä pystyt liikkumaan 2 ja 3D maailmassa, missä on koko kentän aikana ehkä 3 vihollista. Ei se toimi niin. Jäikö kesken? Ei, tämä on ihan. Vihaisia miehiä. Kröömeri on se vihainen mies tällä kertaa. Viimeksi oli. Siis, alkoi huutamaan siitä. Me ollaan kyllä Pasinkaan eri mieltä siitä, että miten siis, no nykyään Super Mario 64 ei mitään niin, kuin niin erikoista kuin silloin. Kyllä se siis, silloin aikanaan se oli niin jotenkin. En mä nähnyt sitä mitenkään
tämmöisenä kolkkona tai tyhjänä. Se oli vaan, siis siinä oli niin monta asiaa, mitkä oli tavallaan autiompia. Siinä ei ollut niin paljon asioita kuin 2D-marioissa totta kai. Siis sehän oli niin kuin semmoinen siirtymävaihe peli, mutta siis ne asiat, mitkä se teki hyvin, niin se oli niin loistavaa, että siinä niin kuin oli semmoinen jatkuva virne naamalla, kun siellä juoksi ja pomppi ja keräs kolikoita. Mun mielestä mä en tiedä, miten se olisi voinut olla parempi. Kyllä mäkin muistan mun juuri sen ensimmäisen hetken, kun mä näin Mario 64 sen itiksen stokkalla juuri, kun se oli ilmestynyt ja se oli niin kuin wow-elämys. Se oli ensimmäinen kerta, kun mä näin 3D-pelin. Olihan se siis wow-elämys, mutta sitten samaan aikaan tyyliin muutama kuukausi myöhemmin tuli Crash Bandicoot Pleikka ykköselle, mikä kuitenkin oli semmoinen, mikä oli sitten meidän nuorisotalolla täällä Itä-Helsingissä Vuosaaressa esillä. Ja, mutta se voi osata taas luoda sen illuusion kaikilla sillä metsäelementeillä ja muulla sillä, että siinä on niinku semmoinen pieni klaustrofobia, mutta se on niinku paljon elävämmän tuntuinen maailma, koska se on semmoinen pieni käytävä, mitä se liikuu. Niin se onnistuu semmoiselle 6-vuotiaalle ihmiselle kyllä iskee niin paljon paremmin kuin Mario. Se on vähän niin kuin joko tai, että pystyi tekemään semmoisia niinku todella dynaamisia toimivia ratoja, mitkä oli haastavia. Kautta siitä, että sulla on niin sanottu tämmöinen illuusio vapaasta maailmasta, mikä on sitten vähän kolkompi. Mä voisin ruveta hyppäämään Crashin kurkkuun kiinni ja tallua sitä, mutta tuota, niin, mennään eteenpäin tässä käytävällä, tällä klaustrofobialla käytävällä. Ei puhuta siitä sen enempää. Koska mä haluan kuulla. Mä tiedän, että sä et tykkää niistä. Otetaan pieni pätkä Crashia oikeasti. Mä haluan kuulla sun mielipiteet, että miksi ne ei ole hyvin vanhentuneet. Koska siis mä oon sanonut, että ennen kaikkea mulla on tota niin. Että onko sä samaa mieltä ihan kaikista kolmesta vai pelkästään ykkösestä? Yleensä. Eli mulla tämä niinku, putkijuoksu kapeassa käytävässä ärsyttävän hahmon kanssa ei ole missään vaiheessa kiihottanut mua. Mutta toisaaltahan 2D-Mariotkin on niitä kapeita putkijuoksua. On toki, mutta tota niin, hahmo on onnistuneempi ja tota niin, on 2D silleen sivuttain perinteisen, mihin mä oon tottunut, niin tämä putkijuoksu, okei, Crashissakin on 2D-vaiheita kyllä totta kai. Mutta tuota niin, mutta siis se ei vaan niin kuin, se myös on varmaan se, että niin mä tutustuin niihin sitten vielä myöhemmin, kuin ne ei osunut mulle siihen vaiheeseen, että jos mä olisin pelannut varmaan niin kuin Crashia heti perään, kun mä olisin nähnyt ekan kerran 3D-pelejä, niin ehkä se voi olla jonkinlaista, mutta oikeasti niin kuin mä vasta myöhemmin niin kuin tutustuin niihin ja näin niitä, ne ei ikinä ollut mun sellaisia niin kuin hauskanoloisia pelejä. En mä pysty, koska mä oon pelannut niitä, mä en ole vältellyt niitä, en pysty puhumaan niistä silleen kauhean hyvin. Mä vaan tiedän, että näkö. Mutta äsken sä uhosit sieltä, että tallot niiden kurkut ja hyppäät. Niin, mä voin talloa sen kurkun niin mun asenteen takia. Ja mun asenne vaan monen nuori ihminen. En ole nuori ihminen. Joo, se on. että hypätään eteenpäin, koska nyt mä haluan kuulla teidän ajatuksia seuraavasta konsolin sukupuolesta, eli PlayStation 2 Xbox-meiningistä. Ja GameCube. GameCube. Ei unohda tästä. Ja ei ikinä pidä unohda GameCubea. Pientä violettia laatikkoa. Tai hopeista. Tai liila. Tai oranssia. Niin. Kaikissa kyllä. Ja koska itsellä tämä konsoliaikausi on käytännössä, mä en ikinä pelannut alkuperäistä Xboxia, niin, niin mitä te muistoja teillä on näistä peleistä? Mitkä niistä on ikääntynyt hyviä, mitkä on todella huonosti tänä päivänä? Jos no, se Halo mainitsit jo, niin siitäkin nyt on tehty remake. Mm. Usein Xbox One elää parasta aikaansa, niin sillä voi myös pelata. Siinä pystyy myös huomaamaan. Ne niin, vanhat pystyy grafiikat siinä. Yhdellä napilla tosiaan. Se on semmoinen peli, että mä ei varmaan ole peli, mitä mä oon pelannut konsolille kaikista eniten, mutta aika lähellä, kyllä varmaan niin kuin top 5 mennä, että sitä on niin kuin kulutettu. Se oli mun isoveli ja mun semmoinen peli, että sitä pelattiin co-opina ihan helvetillisiä määriä. Siinä käytiin päivän asiat läpi, miten meni opiskelut ja miten meni ala-asteella. Mistä se peli ties mä aiheet? Se oli hyvin ymmärtäväinen, kata kortan. Joo, mutta siinä käytiin läpi kaikki päivää sitten, pelattiin ja ammuttiin alieneita. Se oli semmoinen peli. En mä tiedä, miten se nyt olisi sitten, niin kun, jos sitä vertaa nykyään, niin mä en sano, että se on hirveän huonosti vanhentunut, mutta ei se kyllä mitenkään. Siis sehän oli silloin jo, kyllä me niin kun pantiin merkit, aika kolkkohan se. Kaikki ne ulkokentät, jos siellä oli kaksi kiveä vierekkäin, niin se oli ilmestys. Kaikki puut on saman pituisia, saman näköisiä. Joo. No siis se olihan siinä justiinsa se rantameininki ja sitten vähän syvemmällä metsässä ne kaksi asiaa. Ja sitten myös se, että mä en osaa kuvailla niitä, mutta sanotaan nyt kenttä The Library. Eli siis tämmöistä paskaa seinää ympäriin, sä pyörit siellä sisällä ja vaisemmat ei vaihdu seuraavaan 4 tuntiin mihinkään. Ja vallina tulee vihollisia vastaan. Joo, siis aivan. Mä pelasin justiinsa Halon.
uudestaan läpi tuossa. Mä puhutin tästä kästissä aikaisemminkin juuri muutama vuosi sitten. Vajaa vuosi sitten. Tänä vuonna itse asiassa. Niin tota, olihan se siis ihan uskomattoman huonosti vanhentunut peli. Toki siinä oli nämä Xbox 360 aikaisen, kun siinä on se tämä 10th Anniversary tuli pihalle, niin se on se sama paketti myös tuossa Master Chief Collectionissa, mikä on sitten boxilla. Ei se ole vanhentunut kyllä kovin hyvin, koska se ei, ne kentät on överi pitkiä, niin se ei tapahdu paljon mitään ja se toistaa samaa kaavaa. Eli sä ajat johonkin ja se on vähän kuin GTA-tehtävä, semmoinen 8 tunnin GTA-tehtävä, että ajat johonkin ja räiskit ja se on siinä. Mutta tuosta mielestä GTA, tuossa niin kuin Pleikka 2 aikana alettiin sitten tekemään näitä isoja avoimen maailman pelejä ja siinähän just graafisesti on kärsinyt kyllä mun mielestä GTA:t. Eli just 3 ja Vice City. San Andreaskin jotenkuten, mutta ei yhtä pahasti kyllä. San Andreas on parhaiten vanhentunut niistä ja se on edelleen ihan pelattava räiskintää lukuun ottamatta. Mutta me kuitenkin ollaan puhumassa niistä ulkonäköasioista. Niin, mitkä on tämän aikauden parhaimman näköiset pelit? Tämän aikakauden? Sen Pleikkari 2, Xbox. Sen aikakauden. Mitkä on niitä pelejä, jotka on... Ninja Gaiden Xboxilla. God of War. Eikö ne ole sulavia kuin mitkä Ninja Gaiden? Ne on erittäin sulavia, toimivia, nättejä. Mm-hmm. Siis itse asiassa aika, vieläkin aika ällistyvät, miten sillä VHS-soittimella saatiin niin hyvää grafiikkaa aikaa. No joku Dead or Alivet saattaisi olla, niissä on tiettyjä semmoisia, että vähän, että okei, oltiin jo menty sen tietyn askeleen eteenpäin. Tissigrafiikat joku räiskintä, kuten Black joku, voisi olla semmoinen. Pleikka 2 viimeisin Tekken oli ihan älyttömän hyvän näköinen. Ja siis mä yllätyin vielä silloin, kun Pleikka 3 oli jo ulkona. Ja mä pelasin sitten, oliko se 5? Vai 4? No mut kuitenkin. Siis silloin, kun Pleikka 3 oli jo ulkona ja mä pelasin sitä 2 vikaa Tekkeniä, niin se oli silti sellainen aika wow, silleen wow, miten ne on saanut vielä niin kuin tämän näköisen pelin tälle konsolille. No tuon aikakauden ehkä parhaat pelit, kyllä semmoiset, mitkä tänä päivänäkin toimii erittäin hyvin, on juuri ne Resident Evil ja Resident Evil Zero GameCubella. Ne on mielipuolisen hyvän näköisiä edelleen. Niin, eikö Kube kuitenkin niin tuolla aikalla vienyt aika usein? Siitä puhutaan, niin kuin, että niin, Kube tuotti parhaimman näköisiä pelejä silleen. Se ja boksi kyllä joo, Kubella oli oikein hyvän näköisiä pelejä, mutta sitten taas boksihan oli se ylivoimaisesti tehokkain laite niistä 3. Mutta Kubella kyllä oli oikeasti tosi hyvän näköisiä pelejä. Resident Evil 4 oli tyyliin paras versio Kubella siihen aikakauteen. Mistä Luigi's Mansion? Se oli julkaisupelissä muuten kyllä niin kivan näköinen, koska juuri siinä puhutaan myös siitä, että ei tehty realistisia hahmoja, vaan juurikin isonenäinen Mario-veljes. Niin sehän on helppo tehdä, mutta se oli kiva näkö. Kyllä. Niin, voidaan puhua jostain ekasta pleikkarin peleistä, niin kuin, että niin, mitkä siellä on hyvännäköisiä pelejä, jotka oikeasti tulee mieleen. Niin kuin, että niin, toista niin kuin esimerkiksi Parappa tai Räppörinä tämän päivänä hyvät, koska ne on sarjakuva-hahmoja. Tai sitten joku Bishibasi Special, ne on sarjakuva-hahmoja silleen, niin kaikki tällaiset. Mutta sitten kun ne yritti tehdä liian realistisia pelejä, niin sen takia jäi sellainen ruma fiilis, ja ne ikääntyi sen takia tosi huonosti. Tiedän, että on aikakauden parhaan pelin. Se on Zelda Wind Waker. Niin, nimenomaan. Jälleen kerran esimerkki pelistä, joka... Niin. Joo. Kyllä se on, kyllä. On. Aikoinaan kovaa kritiikkiä saanut ulkoasua tänä aikapäivänä. Sehän oli ihan, ne oli valmis polttamaan koko firmaa. Että niin, ne kuoli sinä päivänä, kyllä. Wind Waker julkistettiin. Siis Wii Ulla tämä laajakuvapäivitys siihen, niin on se kyllä edelleenkin. Se on niin hyvin säilynyt se pelissä. On, se on tämänkin sukupolven parhaimman näköisen pelin. Se on uskomattoman kaunis. Vieläkin avaamaan. Mä en ole ikinä pelannut Wind Wakeria. Mulla löytyy se Kubelle että Wii Ulla. No niin. Sitten kun on heikko hetki, niin ostaa Switchille seuraavaksi. No ostaan minä. Switchailetko? Mitä tuleekin silläkin uudelleen? On se nimi kyllä ihan täys vitsi. Elä, miksi sä sanoit on nyt tässäkin? Nyt se lähtee, nyt se lähtee. Mä en ole sanonut, että kästissä vielä. Switchailla. Joo. Ja siis okei, ei varmaan Pleikkari 3 eikä tuota Xbox 360, joka te ruveta vetämään tähän messiin. Mä toivon, ettei se vaan tuu sitten oikeasti olemaan sand switchinä tuossa näiden kahden konsolin välillä. Ei. Et kun boksi ja pleikka kuitenkin on siinä, niin... Sandwichyissä. Sana. Kauhu. Skenaarina, että sitten tulee niinku videopelikonsolien Blair Switch Project. Kyllä. Mutta mä pelkään, että oikeasti tässä ei tule käymään semmoista lopullista ratkaisua, niin kuin Auschwitzissa tapahtuu. Että nyt, että pause for editing. No niin. Toi
oli parasta. Tämä oli. Huhhuh. Kyllä tässä nyt tuli kuuma. No niin, mistä maltiinkaan puhumisen? Mutta mun mielestä tämä aihe on erittäin laaja. Me raapastiin vaan pintaa tässä. Tämä on niin kuin erittäin siis, mutta mun mielestä vaan, että niin, se ei vaan niin kuin, kun itse kuitenkin on sellainen retroharrastelija jollain tavalla, niin se kauneus näissä vanhemmissa peleissä aika helpolla löytyy, kun katsoo 8-bittistä ja 16-bittistä aikakautta. Mutta kun lähdetään sitten levittelemään sitten sinne isommalle tai isompien ja isojen poikien ja kunnon aikakaudelle, niin pleikkari edelleen musta, että se tulee pitkään putoamaan sellaiseen kuiluun, koska niin moni niistä peleistä mun mielestä on ikääntynyt niin rumalla tavalla, että niin, mä en tiedä, että missä vaiheessa niiden grafiikasta tulee samalla tavalla ihmisten mielestä kaunista, kuin nykypäivänä pidetään 16-bittistä ja 8-bittistä kauniina. Erittäin hyvä pointti, koska mä oon kanssa miettinyt tota, että nyt tällä hetkellä toi 8- ja 16-bittinen graafinen tyylihän, se on ihan siis muotia indie-pelin parissa. Se on renessanssin kokenut niin, oikeastaan. Kyllä. Missä on se peli, mikä tekee täysin uudenlaisen konseptin? Eikö se ollut tämä 19 car, racing car game ollut, tämä joku indie-projekti? Joo, siis mä tiedän mistä puhut, mutta sehän on siis niin kuin HD-grafiikolla tuotettu tämmöinen niin kuin Segan 90-luvun arkanen ajelupeli. No, eikö se ole niin kuin lähimpänä mitään? Onko se tullut pihalle? Mun mielestä ei, mun mielestä ne oli niin pitkä alus, että niin sen piti aluksi tulla Wii Ulle, ja sitten se on peruttu siis Wii Ulle. Sehän on tosi pitkä aika. Joo, siis mun on siitä innostunut. Tuosta tuli itse asiassa aika hauska niin tota esimerkki vielä siis aikakauteen, mitä me ei yhtä konsolia edes mainittu ollenkaan, Sega Saturnia, joka tota, yritti 3D-aikakaudella sinnitellä 2D-arkkitehtuurin kanssa ja yritti puskea väkisin 3D-pelejä tosi vaikealle ohjelmoitavalle alustalle. Dreamcastikin on täysin käymättä. Onko me vielä on aikaa? On meillä aikaa, että aika on. Hienoa, Konsta antoi meille peukun sieltä, että voidaan jatkaa. Esimerkiksi ajelupelistä, just kun puhuttiin, niin mun mielestä Sega Rally, Sega Saturnin näyttää edelleen aika hyvältä. Aika hyvältä, siis sanotaan, että niin, joo, niissä ei sentään sumua. Niin, ja sitten autot on autenttisia. Renkaat kääntyy. Kyllä, ja se näkyy, se rengas, että se kääntyy. Ja se on hienoa. Ja sitten se vauhdin tuntuu itse asiassa tehty. Ja Porsche Challengeissa on sama juttu, Peikka Ykkösellä. Vauhdin tuntuu tehty Sega, niin kuin Sega Rally niin hyvin, että se tavallaan niin kuin se peittää ehkä sitä niitä tiettyjä heikkouksia visuaalisesti. Ja siinä on osattu juuri ottaa ne tärkeät asiat, eli siihen on keskitytty siihen, että se on se pieni rata ja sitten siinä on muutamia elementtejä, mitkä elää graafisesti. Kyllä. On ne lätäköt, on hiekka ja on yleisö. Helikopteri tulee ensimmäisessä kentässä siinä yläpuolelle käymään ja sitten se tuuli heittää vähän sitä hiekkaa ympäriinsä. Ja nämä kaikki tehtiin siis konsoli, mikä oli alun perin 2D-konsoli, joka on mun mielestä aika makeasti tehty. Se muutenkin konsolisukupolvilta voidaan itse asiassa ihan niin kuin viime aikoihin sanoa, että silloin kun se tavallaan se kehityskaari on niinku saavuttanut ihan sen lakipisteen, sit ollaan niinku siirtymässä seuraava, niin sieltä yleensä tulee se yksi tai kaksi semmoista peliä, että hei, et tällaisiin suorituksiin täällä oikeasti pystyttään. Mutta sitten se on jo niin myöhäistä, että sitten niinku on se seuraava hieno juttu. No Segahan siis Saturn kuoli julkaisupäivänä. Niin oliko kellään Sega Saturnia Suomessa? Mulla. Sedällä olisi. Ja sulla oli Atari. Mulla oli Atari Jaguar ja mä heti perään päätin, että seuraava sukupolven mä valitsen oikea, valitsin Sega Saturnia. Kyllä, juuri näin. Ja sitten mä siirryin GameCubeen seuraavaan sukupolvella. Ja sitten se ei vituta niin paljon. Ja sitten sitä Uja. Android-konsol. Mulla kyllä oikeastaan aika hyvä historia. Siis Atari Jaguar, Sega Saturn, GameCube, sitten N-Case käsikonsolipuolella otettiin seuraavaksi haltuun. Ja sitten valitsit Vitan, valitsit oikein. En valinnut Vitaa, mulla ei ole koskaan ollut Vitaa. Mäkin aina yleensä Pasilla. Niin, mutta PSTV, se on eri juttu, mutta mä en aina yllättä, mäkin jotenkin oletuksena, että Pasilla on aina Vitaa. Hashtag Pasille Vita. Joo, todellakin. Lähettäkää postissa. Itse asiassa mä oon yrittänyt käytettyä jättiin, mutta kun ne on edelleen aika kalliita. Ei kukaan luovu Vitasta. Ja sitten kun ne muistikortit on edelleen vittu. Ne on vittu perse, satanan paska vitun muistikortti. Se on ainoa syy, miksi mä en koskaan ostanut sitä konsolia. Ja mä uskon, että se on se syy, miksi koko konsoli kuoli. Älä nyt elää parasta aikaansa tälläkin hetkellä. 3DS erittäin hyvä aikaansa. Adventures of Mana vai mikä tää oli, tää tuli sille tämmönen ylhäältäpäin kuvattu Zelda-kopio. Ai kauheeta. Oli aika hauska. Meinaat sanot oikein, että PS Vita oli jotain japanilaista roolipeliä vai? Ja, niin 25 000. Justiin tuli uusi peli ja niin hyvä. Ja. Joo, kyllä. Me ruvettiin taas juttelemaan jostain ihan muusta. Otetaanko vähän Dreamcast-esimerkkejäkin? Niin kuin Shenmue, että on mun mielestä... Se ainoa, jolla on Oulussa.
No, mutta siis Shenmue, niin kuin, Shenmuesta näkee tosi paljon materiaalia, se ei näytä huonolta. Ei se huonolta näytä missään nimessä. Ei. Mutta toki se kasvot aika tarkkoja. Joo, toki siinä oli se perseohjaus kuulemma, mutta siis se näyttää hyvältä. Ja sitten just esim. Jet Set Radio ollut alun perin Dreamcastin? Oli joo, se on edelleen hyvä. Se on edelleen Cell Shading graphic. Cell Shading toimii aina. Joo, kyllä, näin on. Ja Chibi, eikö mikä? Chuchu Rocket. No siinä on taas peli, joka ei voi ikääntyä huonosti, koska se näyttää. Se on 2D. Niin, koska se on 2D nimenomaan. Mutta mitä muuta sitten, okei, mä en Dreamcastilla varmaan muita pelannutkaan sitten. Ehkä jotain rallipeli. Oliko se Crazy Taxi? Oli Crazy Taxi, joka löytyy. On, siis mun mielestä Dreamcast on niin kuin ton aikakauden tosi hyvä esimerkki siitä, mikä 90-luvulta ehkä parhaiten säilynyt konsoli, koska se kerkesi tulla 99. Jenkeissä 99 oli julkaisupäivä. No niin, sama oli hinta. Niin olikin. 199. Mutta sielusi. No joo, siis oli vaan niin siistiä nähdä juuri joku Sonic Adventure, koska niitä tää tarkempana kuin koskaan. Sonic the Hedgehog, ja joka niin kun kerrankin tarjosi jotain 3D-sonikkiä, mikä osoittautuu olemaan ihan, siis niin kuin, ihan hirvittävää roskaa. Mm-hmm. Mutta tossakin on vaan niin kuin tommosia muutamia pelejä, mutta kyllä sitten niin kuin rupeaa ajattelemaan, niin kyllä se on tämmöisiä Ferrari F355 Challengeja ja kaikkea, mitkä on oikeasti tosi hyvän näköisiä pelejä. Ja se ei vaan osu siihen, koska ne teki niitä arcade-pelejä vieläkin ja se oli sen oman arcade-alustansa niin kuin konsoli. Mm. Vaikka oltiin siirrytty jo siihen aikakauteen, että konsolipelit oli ohittaneet arcade, niin Sega kuitenkin oli se viemmenen, joka vielä yritti sitä pintaa ja toi niitä arcade-pelejä, mitkä oli kuitenkin paremman näköisiä. Joku Soul Calibur esimerkiksi tuolla ensimmäisen Dreamcast. Kyllä. Se on julkaisupeli, se on edelleen hyvä. Se on erittäin hyvän näköinen tappelupeli. Ne, siis se on, siis nämä on niin kuin enemmänkin silleen, että kun tuommoinen konsoli valitettavasti jää tämmöiseksi pienen yleisön konsoliksi, niin sitten niin kuin sitä kokemusta ei ole vaan, niin se on niin kuin vaikka, mutta itse asiassa Pasi puhuu kyllä ihan totta, että siis ne on erittäin näyttäviä, mun mielikuvat ainakin niistä peleistä, ne oli semmoisia tavoittelun arvoisia, mutta toisen kävi ennenkin siis hankkinut. Dreamcastilla on kyllä hyvä sellainen maine, että niin, varmaan just sen edelle kävi. Varmaan muuten paras maine mistään konsolista sillä, että kukaan ei sano niin kuin pahaa sanaa siitä, että kaikilla on rakkaat muista edelleenkin jotain Dreamcast 2. Saturnista kukaan niin oli väärä valinta siihen aikakauteen. Siis mä en muista nähdä niistä edes kaupoissa Suomessa ikinä. Ne mokas sen, kun ne Jenkeissä päätti E3 silloin julkistaa, että joo, meillä on tuossa tämä uusi konsoli Saturn. Ai niin, se on muuten ulkona nyt. Ja sitten niin, kukaan, mitä helvettiä, kun pelin tekijät ei tiennyt. Jälleen myyjät kilahti, koska niitä oli vain muutamassa liikkeessä. Joku KB Toys niin Jenkeissä ei enää suostunut ottamaan koko Segaa ollenkaan valikoimissa, koska ne suuttu, koska ne ei ollut siinä mitenkään mukana. Ja se oli täys itsemurha ja se kuoli siihen. Ja hyvin hoidettu. Kun ne julkisti sen, että meillä on tämä konsoli ulkona, $399 tuntia myöhemmin Sonyn E3-konferenssissa, tullaan sanoa 299. Ja se oli se puhe, ei mitään muuta. Ja se oli siinä, että se oli kuollut tunnissa, se eikä Saturn. Kesäharjoittelija tuli, mitä mun pitää sanoa? Se oli yksi surkeimpia bisnespäätöksiä ikinä videopelimarkkinoilla koskaan. Se on niin kuin, silloin kun mulla oli kovimmillaan tämä keräily kuumeen, niin mä sanoin, että kyllä Saturn pitää hommata, mutta mä sanoin, että niin miksi? Ehkä mä jotain Panzer Dragoonia voisin sillä haluta pelaa, mutta en mä mistään muusta tiedäkään sitten. Ei sillä kyllä hirvittävästi ole must have pelejä. Oikeastaan kun olet sillä must have, niin ei sillä ole kyllä yhtään. Parempi pysyä tässä konsolisukupolvessa ja ennen kaikkea Nintendo Switchissä. Kyllä. Puhutaanko me ollenkaan tuosta edellistä sukupolvesta vai oliko se niin kuin... No kun mun mielestä se on vähän niinku vaikea. Mä en niin osaa niin miettiä sille, että se on aika tasalaatuista. Ne oli vanhentuneet jo sen sukupolven aikana, koska itse on PC-pelaaja. Se oli liian pitkä. Ne loppupään pelit oli aivan liian huonolla FPS:llä, aivan liian huonon näköisiä ja ei ollut mitään mielenkiintoa pelaa niitä pelejä enää siinä vaiheessa, kun mä olin pelannut jo niin kuin PlayStation 4-tasoisia grafiikoita pelejä niin PC:llä monta vuotta. Se on kyllä totta, että niin kuin ensimmäiset 2 vuotta, kun PlayStation 3:lle tuli, 360:lle tuli pelejä, niin ne oli silleen, niin kuin, että okei, nyt ollaan, niin, tämä on niin kuin uusi sukupolvi. Mutta aika nopeasti, ihan koska nyt internet oli siinä vaiheessa, että tuli grafiikkavertailu, siellä oli aina se PC mukana. Mm. Niin välillä silleen, kun osti uuden pelin PlayStation 3:lle, sitten oli silleen, että jes, nyt mulla on uusi peli himassa, sitten pelasit vähän aikaa, käyt katsoa joku vertailu, että mitä vittu mä pelaan tässä. Mm. Mutta sitten on jotain tommosia hyviäkin onnistumisia. Esimerkiksi ensimmäinen Gears of War oli jotain, mitä katsoi tosi hämmästyneenä, että hemmetti, nyt ollaan niinku seuraavassa sukupolvessa ja nyt on hyvännäköistä peliä. Se näyttää edelleen aika hyvältä. No... Se uudelleen remasterointi sai mulle kyllä taas semmoisen kuvan, että siinä on niinku kuollut maailma eikä ole yhtään mitään eloa. No eikä toki, mutta mikään. Siis se oli vaan niin siistiä nähdä se sahalaidaton HD-grafiikka parhaimmillaan, mitä Unreal siis, Engine silloin niin tämä sen sukupolven alkuvaiheessa pystyi näyttämään. Ja siinä itse asiassa niinku näytettiin se, että siinä oli tehty tiettyjä valintoja, varmaan ihan suorituskyvynkin kanssa, että se oli aika pehmeä.
siellä oli välillä, oli siis animaatiothan oli tosi vauhdikkaita, mutta siinä oli semmoinen ihme motion blur, että niitä freeze frameja on kattonut, niin nehän muokkaantuu ne pallomaiset ihmiset ihan ihmeellisen muotoisiksi. Mutta siis siinä oli juttuja kyllä. Mä olin tosi vaikuttunut, kun mä pelasin sitä, mutta kun mä sitä remasterointia pelasin Xbox Oneilla, niin kyllä sen niin kuin, että aha, oliko se näin kolkko? Oliko se oikeasti näin kolkko? Mm. Näin. Siis, mulle taas toi aikakausi, kun mä pääsin silloin pelaamiskelkkaa uudestaan, niin muuhun teki vaikutuksen kaikki vaan. Mm. Että mä en pysty niin oikeasti, totta kai niin pysty jotain paskanäköisiä pelejä, jotka on ikään kuin huonosti, mutta ne olisivat jotain Kung Fu Panda meininki lisenssiroskaa, jotka on roskaa. Aika vähän tuli, siis että sen selkeästi näki, kun se, jos näet yhtään frameja varsinaista pelikuvaa, niin sä aika hyvin pystyt sanoa, että okei, että onko se edes yritetty vai onko vaan shovelware. Mun päässäni niin kuin Pleikkari 3:nkin pystyi parhaimmillaan aivan upeisiin grafiikoihin niin kuin esimerkkinä semmoinenkin. No ei sitten ihan outo lintu, mutta että niin, eikö se ollut tämä Driver San Francisco tai mikä tämä oli tämä? Ja siinä oli just, että jumala, että oli jätkällä, niin pystyi laskemaan sen niskakarvat tässä kuvassa silleen. Ja mulla on tällaisia muistoja, mulla on enemmän niin kuin edellisestä konsolisukupolvesta, niin sen takia mä pystyn vetämään tämän keskusteluun mukaan. Niin, kyllä. No oikeastaan me ollaan jätetty yksi aihealue kokonaan käymättä, ja se on käsikonsolit mun mielestä, koska sä pystyt edelleen nauttimaan Game Boyn värittömästä grafiikasta, kyllä, eikö näin ole? Kyllä, ehdottomasti. Mulle se on aika vaikeet. Okay. Mä en koskaan pystynyt siihen oikein skidinäkään, vaikka mä, oikeastaan siinä oli tietenkin se suurin, mikä sai etääntymään siitä laitteesta, oli se, kun ei ollut taustavaloa, se oli niin vaikea pelata niitä pelejä. Ja kyllä, se oli semmoista suttusta se kuva muutenkin ensimmäisellä Game Boylla, se liike ei ollut sen ystävä, niin kuin VR:llä tänäkin päivänä saattaa vähän olla. Lasten tauteen. Mutta silleen hän on kuitenkin samaa kamaa kuin 8-bittinen Nintendo, niin kuin oikeasti graafiselta tyyliltä, paitsi että siinä on värimaailma paljon pienempi, mutta miksi se on sitten niin vaikeaa esimerkiksi mulle Game Boy-pelien pariin palata? Siis jos sä et elänyt sitä hetkeä. Ehkä. Mutta silti 8-bittisen Nintendo-pelit on aina niin kuin semmoinen, minkä pariin pystyy siis palaamaan. Siis toi on tosi jännä silleen, että mä sitten niin kuin Classic Game Roomin siellä sellainen podcasti noille Patreon-tukijoille. Olen vihdoinkin päässyt siihen kelkkaan, että tuen rahallisesti jotain kanavaa, joka tuottaa sisältöä. Voin kuin Suomeenkin saataisiin. Niin se oli oma podcast. Ja sitten ne teki just niin podcastin aiheesta niin Gameboysta. Ja puhui niin kuin just niin Mark siinä, että niin, miten muistaa, että kun näki ekan kerran, kun pelattiin Gameboyta, niin siinä oli tällainen peli. Mä kävin katsomaan YouTubesta saman tien materiaalia sitä pelistä. Mm. Ja se oli niin kuin Excite Bike, mutta se oli niin kuin Motocross Maniacs se pelin nimi. Mm. Se on muuten helvetin hauska. Ja siis siihen ei ole mitään. Siis siinä pelissä on niin kuin täysin tyhjä tausta, mutta siinä on niin kuin Excite Bikeista tuttu moottoripyörä. Ja sitten se niin kuin menee sen siihen looppeja ja tällaista kaikkea. Se oli mun suosikki Game Boy-peli skidinä. Joo, ja se näytti tosi hauska. Mä saman tien pitsin sen tilaukseen itselleni. Mä tilasin sen saman tien itselleni. Ja se on vain, että niin joku siinä on, että niin mä tykkään niin kuin sitä yksinkertaisesti, että jos se näyttää toimivalta, ja vaikka se on yksinkertaista, niin ei se kaipaa mitään muuta. Mm. Ja mä tiedostan sen, että niin se olisi voinut olla paremman näköinen jollain aikakautensa toisella konsolilla, mutta koska se on Game Boy, ja Game Boy oli mulle niin kuin go-to-konsoli, ja käytännössä se oli mun ensimmäinen oikea konsoli, mikä mulla oli. Ehkä se selittää sen, että niin mä sain oikeasti Game Boy silloin aikoinaan lahjaksi. Niin se on varmaan niin kuin selittää, että minkä takia mulla on sellainen typerä tunne sille siihen, ja sen takia mä tykkään kerralla sille eniten ikinä. Mutta me just äsken puhuttiin noista konsoleista ja niiden huonosti vanhenemisesta siitä, kuinka ontto ja kolkko oli ympäristö. Game Boylla taas se oli niin kuin enemmän rikkaus kuin haitta. Esimerkiksi joku Tetris, koska siinä ei paljon ole niin kuin ylimääräistä. Se on semmoinen, mitä mä jaksan pelaa edelleen. Sä lahjasit mulle ystävällisesti Tetriksen ja kasan muita Game Boy-pelejä. Mä pelasin sitä Tetristä siis valehtelematta viikon verran 8 tuntia päivässä. Retronilla tuossa vitun sohvalla. Ja samoin neiti ihastui siihen samalla tavalla ja hän pelaskaan sitä niin kuin vuorotellen mun kanssa. Mutta sitten taas se toinen puoli, mikä Game Boylla oli se, että siellä oli näitä DuckTalesia, siellä oli Megamaneja, siellä oli Turtlesia, siellä oli näitä konsolipelejä, NES-pelejä, mitkä oli käännetty mustavalkoisina ja hieman huonompina versioina Game Boylle. Ne oli Game Boy-peleinä, ne oli edustaa parhaimmista. Varmasti, mutta taas sitten se, kun se kolikon kääntöpuoli on se värillinen, upea klassikko Nessillä. Mä pystyn pelaamaan molempia. Mun mielestä Mega Man Game Boylla, DuckTales Game Boy, mulle itse DuckTales Game Boylla on se DuckTales-peli. Ja mun mielestä niin kuin ne molemmat, niin kuin ne... Eli uutta DuckTales Remasteredia odotellessa. Vielä jo game, mitä? Mikä väritöntä se Jos miten niin kuin joku peli, esimerkiksi jos vertaa kahta Super Marioa, mitkä on tullut siis tolle Game Boylle. Se eka Super Mario Land
oli tyhjä, siis tyhjä taustainen ja hahmo on pieni kuin mikä vitun kirppu siinä. Ja sitten katsoin sen Super Mario Land 2, joka tuli, ja siinä oli niin kuin nähty, että mitä sillä laitteella pystytään tekemään. Toki eka Super Mario Land näyttää tosi rumalta verrattuna niin kuin Super Mario Land 2 Game Boylla. Siinä on tosi oudot kontrollit, siis sillä, että se liikkuu jotenkin ihan oudosti verrattuna sekin, muihin Marioihin. Sekin vielä, mutta että niin, ja siitä huolimatta, silloin kun mä olin nuori, mä olin ala-aste, kun mä näin sen ekan kerran, mä olin sillä, että niin siistii Super Mario kannettavana. Ja se olihan se just se, että sen mä puolueellinen. Että pystyt varmaan ottaa sen, se olihan se niinku älytön juttu, että pystyt ottaa videopelejä mukaan. Oli ollut jo aikaisemmin sukupolvilla näitä Game & Watch Gallery, näitä elektroniikkapelejä ja muita. Mulla esimerkiksi oli tosi paljon elektroniikkapelejä, kaikki Simpsoneita ja Kivisiä, Sorasia ja muita, okay, mitä kaikkea näitä oli. Tigeria vai? Ilmeisesti, koska ei Nintendo kannakaan mitään Simpsoneita ole tehnyt. Ei, mutta siis elektroniikkapelejä, ei Game & Watchia, mutta siis näitä tämmöisiä. Tigerin niitä elektroniikkapelejä. Joo, niin tämmöisiä niin kuin suorakulmia. Aina kun tuli uusi elokuva, siitä tuli myös elektroniikkapeli. Ja mä pelasin niitä tosi paljon, koska me oltiin paljon mökillä, mä istuin autossa paljon vanhempien kanssa. Siis pystytkö sä oikeasti hakemaan niistä nautintoa? Joo, siis mä en pystynyt. Ja siis, ne oli huonoimpia synttärilahjoja, mitä Skirin voi saada. Eikö, siis enemmän siinä oli se, että mä sain niitä mun isoveliltä. Ne niin kuin antanut, niin kuin, että mitä sä teet, jakso värittää värityskirjaa just sen verran, kun ollaan rölliä korvalapuista ja sitten pelasi elektroniikkapeliä. Mä tein aikoinaan niin kuin pelipoikaohjelmaan, erään nimeltä, mutta nettikanavalla, ohjelman tuosta Game & Watch Zeldasta. Ja mä pelasin sitä kyllä varmaan silloin siihen aikaan, että mulla oli jo Game Boy sellaisetkin, mutta jotain siinä oli, että niin se Game & Watch Zelda, siinä oli jotain niin suuren seikkailun tuo silti, että se tuntui paljon isommalta, mitä siinä ruudulla näkyi sillä. Ja se täytyy muistaa myös se, että on eri elektroniikkapelejä. On Nintendo Game & Watch tai ne NES Classic, tai mitkä ne Nintendo Classicit, ne oli semmosia avaimenperän kokoisia. Pieniä. Mulla on semmoinen joku kasatuoli jossain kellarissa niitä. Ne oli hauskoja, oli Donkey Kong Junioria ja oli kaikkea muuta. Ne oli oikeasti hauskoja. Mutta sitten on nämä Tigerin elektroniikkapelit, mitkä yrittää. Casio oli myös yksi, joka teki erittäin hyviä. Mulla on joku niistäkin. Mutta Tiger ainakin teki aivan järjettömän huonoja. Tiger teki kusisia ja paskoja silleen. Ja ne oli ne, mitä ihmiset tosti, koska niissä oli hienot nämä maskit. Ne oli hienon näköisiä. Ne oli siis, niissä oli lisenssi, minkä takana niin ne oli. Kyllä, ja ne oli aina semmoinen pieni luoton maku siinä, koska siinä oli joku lisenssi aina. Tuossa Kanarian saarella toi Casio elektroniikkapelit oli iso juttu. Me käytiin siellä ainakaan perheen kanssa tosi usein lomalla. Niin mun mielestä sellaiset kuin Western Bar. Ja se on se, joka mulla on itse asiassa vieläkin Western Bar. Mä löysin sen 3 euroa Fidasta completein boxina. Mm-hmm. Ja siis se on peli, jossa äijä jotain edes takas heiluu baarissa ja ampuu lautasia. Mm-hmm. Ja siis sellainen pelikin on vaan, niin ne oli helvetin hyviä silloin, kun oli retardi ja nuori. Siis se oli se, että mitä oli saatavilla. Se oli kyllä mä haluan ihan nopeasti vielä palata tuohon Game Boyhin siksi, koska mä oikeastaan vähän niin kuin nyt tässä mietin sillä aikaa, kun te puhuitte, että mikä siinä on se ongelma, koska Jarkko mainitsi tuon Super Mario Land 2, mikä on edelleen mun yksi suosikki side-scroller Mario-pelejä. Se on fantastisen hyvä. Siis se on erilainen. Ja se käyttää Super Mario Worldin spriteja sille Mariosta ja tällaista. Niin, vähän muokattua sellaista. Joo. Mutta siis se on tosi hyvän näköinen, se on hauska. Loistavat musiikit. Mutta sitten taas mulla on tommosia niinku tiettyjä pelejä, mitkä siinä Game Boylla on hyvä, mutta se on vaikein konsoli päästä sillä, että mä ottaisin jonkun pelin, mitä mä en oo pelannut, sillä alkaisin pelaamaan sitä. Ja johtuen juuri siitä niistä väreistä ja siitä, että se on väritön maailma, niin se on ehkä se isoin juttu, mikä taas siinä ajaa pois. No siinäkin vaikka mä tiedostan, että sillä on hyviä pelejä. Mä tykkään monista sen peleistä. Tämä on hankala silleen, että sitten kuitenkin niin kuin voi olla, että niin just joku Game Boy Color, joka käytännössä oli kuitenkin Game Boy-pelejä, mutta värillisenä. Mä itse en niitä pysty pelaamaan. Mun mielestä se näyttää rumalta, koska näyttää vaan väritetyiltä mun rakkaalta Game Boy-peleiltä. Ja ne tuo näyttää siellä NES-peleiltä. Ne näyttää lähinnä NES-peleiltä, mutta ne ei kuitenkaan näytä NES-peleiltä. Silleen on outo. Niissä on paljon isompi se, tai siis niinku pienempi se resoluutio, että kaikki on vähän isompaa. Kyllä, joo. Mutta just joku Zelda Link's Awakening DX-versio, jos sitä testaisit värillisenä silleen, niin kuin, että niin kuin, se on kuitenkin Zelda-seikka, mun mielestä mahtuu kyllä tuollaisen aika hyvin. Kyllä mahtuu. Ja siis mulle ei ikinä itsellä ollut, tai en ostanut enkä omistanut ikinä alkuperäistä Gameboyta. Se oli serkulta lainas silloin, kun se ei enää jaksanut pelaa sitä. Ja siis siinä oli enemmänkin vaan se, että siis käsittämättä, että sulla on vaihdettavat pelit ja niin kuin mukana se ja vaan sormipattereita vaihtamalla lisää pelattavaa ja muuta. Mutta sitten niin kun toi Game Boy Color oli se
konsoli, mistä mulla on niinku eniten rakkaita muistoja siitä, että niinku joku Pokemon Blue tai joku näitä, ja sehän oli, se oli sitä aikaa, kun tuli se, että niinku pelattiin jossain välitunneilla Pokemonia ja taisteltiin niillä. Se oli ensimmäinen kerta se, että koko koulu oli pelaaja. Kyllä. Ja se oli siistiä. Ja se oli coolia. Sä et ollut niinku nörtti, niin, mikä hakattiin heti, kun sulla oli Game Boy mukana, tai ainakaan meidän koulussa. Mutta tota, se oli, niinku, se oli siistiä, että jengi kiinnosti, että mitä sä teet, että sä pelaat Pokemonia. Meidän vaan ryöstettiin se, kellä oli. Otettiin kädestä, jos otit sen esiin. Mutta se, niin kun se sama kehitys sitten niin kun tavallaan pysähtyi, että kun tuli vanhemmaksi, niin vaikka jengillä oli kotikonsoleita, niin musta tuntui, että niin joku DS-aika tai jopa Game Boy Advance-aika olikin se vähän sellaista, että ei muut enää tehnyt sitä, että mulla oli se konsoli, mutta ei muita enää kiinnostanut Game Boy, koska sä pystyt pelaamaan FIFAa. Siis toi tilannehan oli justiinsa Suomessa, että niitä DS ja GBA ei ollut suosittuja, mutta sitten ulkomaillahan DS oli supersuosittu, justiinsa nämä Brain Age-pelit ja kaikki nämä. Se oli Nintendox ja muut, niin sehän myi Super Mario Bros. Joo, ja myydyin peli sillä konsolilla, niin kyllähän se niinku breikkasi siellä ja se oli tosi cooli, koska se vielä otti sen Apple-maisen designin. Että se otti sen valkoisen pieni, ei siinä niin kuin Nintendo käytännön sukenut missään, että siinä oli vaan se 24 se uusi logo kädessä litessä siis kyllä, nimenomaan. Niin kyllä se breikkasi siellä, mutta Suomessa muutenkin toi pelaaminen tuntuu olevan niin kuin tosi lakastun maton alle silleen, että sitä ei uskalla tuolla hirveästi ääneen sanoa. Kovastihan sitä niin kuin sanottiin, että kännyköihin tuli matopeliä ja näitä, mutta voiko se olla niin, että joku Space Invader se matopeli vei niin kuin Nintendolta kruunun Suomessa? Että ei, se ei ollut niin kuin joka päivä, sitä tuntuu, että aika monella oli repussa. Suomi on sellainen pieni mikrokosmos pelaamisessa just, että niin täällä kaikki muutokset koetaan niin kuin paljon voimakkaammin, koska on niin vähän pelaajia. Ja just niin se, että kun tuo oli tapahtunut se, että isoilla konsoleilla oli isojen poikien pelit, niin sitten niin kuin ne hautautui täällä nopeammin tuollaiset pienemmät ja värikkäämmät ja iloisemmat pelit. Ja sitten vanhemmiten varmaan niin kuin vaikea tehdä niin kuin siitä niin kuin fyysisesti sosiaalista siitä pelaamista, että sun, pitää, että sun pitäisi niin kuin olla mukana keräämässä Pokemoneita. Mutta mun mielestä taas niin kuin Pokemon Go on osoittanut, että se on aika... Ehkä se vaatii just sen oikein pelin, mutta mä niin kuin koin tyliin, niin kuin olisi napista painettu, niin yhtäkkiä katosi niin kuin Game Boy-pelaajat. Mä olin yksin jossain bussipysäkillä aina ja kaikki katsoi, mitä helvettiä se teet. Silloin kun Gold ja Silver tuli, niin sitten yhtäkkiä vaan niin kuin ainakin mun ympäriltä katosi kaikki. Se oli jännä sitten juttu. Taas oikeastaan se oli silleen, että mä huomasin, että ne tää alempiluokkalaiset pelasi Gold ja Silveriin, mutta sitten taas ne, mitkä niin, oli pelannut mun kanssa Red and Blue, niin ne ei enää jaksanut siellä lähteen mukaan. Kiinnosti tytöt ja alkoholi. Se oli kuudes luokka. Näin niitä Helsingissä. Niin siis joo, kyllä itse asiassa sitten kun Nintendolla on mun mielestä erittäin hyvin saanut näitä pelejä käsikonsoleilla, siis niin kuin maailman sivu, koska siis ne se tavallaan otat ihan eri kontekstissa se, että sulla on mukana peli, kaksulotteisuus ei ole mikään juttu, tietyt graafiset puutteet tai se, että peli saattaa olla lyhyt tai jotain, mutta se ei haittaa samalla tavalla kuin että sulla on konsolipeli, siis kotikonsolipeli isolla ruudulla. Eli tavallaan niille otetaan eri standardit. Mutta sitten kun taas Nintendo oli pitkään, ei ollut kilpailua siis käsikonsolina Nintendolla, ainakaan niin kuin mun kartalle. Ennen NGG. Niin, ennen, kyllä. Eikä NGGin aikana. Ei ollut kyllä oikein aikana. Sitten kun tultiin, niin kuin, oikeastaan mun on vaikea havaita, että niin kuin Vitalla olisi oikeasti, mä pidän sitä niin kuin Game Boy-kilpailuna vakavasti ottamaan, niin onko se kuitenkaan 3DS:n kilpailija? 3DS, mutta siis niinku Nintendo. Molemmat myy Game Boy ja Vita aika lailla samaan verran. Mä sen verran, että mä en tiedä, onko se kauniita pelejä Vitalla. Onko se semmoisia, mitkä olisi ikääntynyt hyvin? Vitalla, esimerkiksi se Killzone julkaisupeli Mercenaries. Sehän on hyvä. Se on hyvä. Onko kolmos peli sun mukana? Tai, no, joo, okei. Okay. No siis, mutta ei se, en mä sanoisi, että se on niin kuin... Ei se ajan hammasta tule kestämään samalla tavalla. Paremmin kuin joku muu. Hyvä. Erittäin hyvä argumentti. Varmaan paremmin kuin PSP. No, mutta PSP:llä on ajaton patapon. Se, ja lokoroko. Ne ei tule ikinä ikääntyä. Ne näyttää aina hyviltä. Ei ikinä. Mä ystin, mutta okay, siis, ja mikä ikääntyy. Siis, kun näitä yrityksiä oli Suomessakin, että niin yritin tuoda Atari Lynxia ja tällaista niin kuin, syrjättämään Game Boyta. Ja mulla kaveri valitsi Atari Lynxin eikä Game Boyta. Hyvä valinta. Oli kyllä, joo. Vasen hengen heimolla. Ja se näytti mulle jotain California Gamesin tapasta jotain peliä sille. Ja sen suurin myyntivaltio oli
siinä, että niin katsot tämän konsolin voi kääntää, että ai niin sä oot vasenkätinen, se voi kääntää, niin sit sulla on nämä napit oikealla sormella silleen. Niin, no sä pystyt olemaan vasenkätinen ja pelata pelejä, ja koska se ei ollut aikaisemmin mahdollista. Ei ollut, joo. Vasenkätinen oli aina siellä nurkasta itkellä. Mitä helvettiä? En minä osaa. Mutta siis, niin kuin, että, niin, siis se Atari Lynx kokeilla niin jäi mulla yhteisiä, että niin, okei, siinä on verinen ruutu, oikein aika kiva BMX-pyörä tuossa pyörii, sit se oli lahtaus puolella tehdä jotain muuta. Siis se, no, se, se oli mitätön, että niin se Nintendon taikavoima oli sellaista, että sillä ei ollut mitään merkitystä. Käsi, musta oli se, että niin, se oli se Game & Watch ja Game Boy, se oli siihen mitä verrattiin, että ei sillä ole mitään muulla väliä siinä, että niin, tämä on sentään, että tässä on pelejä, jos on oikeita leveleitä, jotka muuttuu jatkuvasti, ja se riitti silloin siihen aikaan. Se on kyllä vain jännä, kun me puhutaan tällä hetkellä siitä, että kuinka huonosti vanhentuneita, niin loppupeleissä kun ajattelin, niin Game Boy oli jo varsinkin Advance ensimmäinen maali vanhentunut sillä hetkellä, kun se tuli pihalle. Mitä vittua ne ajatteli vuonna 2001, että teillä taustavaloa tähän konsoliin? Niin laite. Niin laite, okei, pelithän ei ole vanhentunut, esimerkiksi Launch Game Boy Advancella on edelleen on, hyviä. Joo, ja kyllä, on, Game Boy Advance on yksi mun suosikkikonsoleita, siis se on ihan, siinä on fantastinen pelikirjasto. Ja mua kaduttaa, että mä en ole ikinä pelannut Game Boy Advancella niin paljon kuin mä haluaisin, koska se on kuitenkin se mun kaikki joka lempikonsolin Super Nintendon jatkaja niin sanotusti kuitenkin, joka tekee vielä vähän paremmin se kuin Super Nintendo. Se on Portable SNES. Kyllä, näin on. Aika hyvin eShopissa edustettuna pelit. Ei yllättävää, mä vistin tänään laitoin 20 euroa mun Nintendo eShop-tilille ja ostin tuota kaksi Game Boy-peliä sille. Mä ostin ton Link's Awakening DX-versio justi ja ton Gargoyle's Questin Game Boylle, koska Gargoyle's Quest on helvetin kallis fyysisenä. Oletko sanonut sitä SNESin Gargoyle's Questin? En. Se on kuulemma on tosi hyvä. No, niin myös Game Boy-versiossa sanotaan, että se on myös tosi hyvä, että mä innolla testaan nämä pelit sillä. Ja tota, niin kun, se on niin kun jännä tosiaan, että niin mä en Game Boylla pysty sanoa, niin kun, että niin, toi peli näyttää rumalta, että niin, mä en pysty sitä pelaamaan, koska se on mun mielestä kuuluu asiaan siellä. Mm. Mutta se on täysin eri juttu siinä Pleikkari ykkösellä, että siellä mulla sitten sanoo, että, niin, että tämä peli näyttää rumalta, mä en pysty pelaamaan. Mutta kun siinä tarpeeksi monta ihmistä on samaa mieltä ja sanoo, että tämä niin esteettisesti ei ole hyvän näköistä, niin kai siinä jotain perää on. Tuleeko on jossain mielipide vaiheessa ihmiset muuttamaan tuossa mielipidettään, että kun puhuttiin aikaisemmin juuri niistä pixel art-tyyppisistä ratkaisusta indie-pelipuolella, niin tullaanko me näkemään niitä PS1-aikakauden graafisia pelejä indie-puolella? Tullaanko näitä tekemään niin kuin tehtiin? Kai se on mahdollista. Shovel Knightit sun muut. On se varmaan mahdollista. En mä kyllä usko. Mä uskon, että sille on yleisönsä. Kyllä sillä varmasti on sille yleisö, mutta niin, ei se niinku samalla tavalla. Se ei tarvitse sen yhden hyvän pelin, mikä breikkaa ja jengi ottaa nostalgialla sen päähänsä ja maksaa siitä. Siis, se on niin paljon helpompaa vaan tehdä paremman näköistä. Se on niin paljon, siis nykyään se on niin paljon helpompaa oikeasti tehdä paremman näköistä kuin Pleikka ykkösen. Vaikka silloin nähtiin niin paljon vaivaa, mutta nyt se on niin helppoa oikeasti. Ihmiset muuttuu. Samaa ajateltiin silloin, kun PlayStation 1, PlayStation 2 aikakausi oli. Suuri yleisö ajatteli, että tämä pixel art-tyyli on täysin kuollut ja se näyttää hirvittävältä. Ja jengiäkin, niin kun tässä tapauksessa niin pixel art-tyypistä peleistä tuli se, että niin, se oli siisti. Yhdessä vaiheessa tuli sellainen erittäin ankara käyrä, niin kun, että jengi ruvesi vituttaa, että kaikki vitun indie-pelit oli silleen koko bittisiä. Sitten hetki se taas tasoittui ja jengi on taas silleen ihan fine silleen, että nyt näitä pelejä onkin. Koska tuleeko se aikakausi, kun ihmisiä vituttaa, kun kaikki indie-pelit on PS yksi aikakauden grafiikoilla. Kyllä mä uskon, että sitä tulla. Mä uskon, että semmoinen peli tulee vielä, koska tällä hetkellä tehdään niin paljon hullua kamaa tuolla indin puolella. Oikeasti vittu My Summer Car on mun mielestä maailman ihanin niin kuin yksi peliprojekteja, mitä on ikinä nähnyt. Se on tämmöistä hulluutta, kun niinku, se on peli, mikä perustuu siihen, että millaista elämä on tuolla landella Suomessa. Ja se on peli, missä sun pitää tietää, miten auto rakennetaan. Ja se on yksi tiimin myydyimpiä pelejä, vaikka se olisi vielä julkaistu. Ja se on Early Accessissa. Joku itse asiassa, ja kaikki striimaa sitä, kaikki pelaa sitä. Joku yksi varasti Jullen Masa Mainio rakentaa auton, koska sanottiin, että niin, tämä on original My Summer Car, ja oli kuva niin kuin siitä vitun Masa Mainio rakentaa auton pelistä. Katsohan. Joo. Viittaa sen aikaisempaan silloisen VPTV-jakson. Mutta siinä voi olla kyllä oikeasti, mitä nyt tässä haetaan, se, että me tällä hetkellä puhutaan siitä, että ne on vanhentunut huonosti graafisesti, mutta aina kun aikakaus muuttuu ja menee aikaa, niin sitten jostain syystä se vanha tuntuu hyvältä. Ja ihmisillä tuntuu ihan sama kuin muodin kanssa, mitä me puetaan päälle, niin ne ajat muuttuu ja sitten yhtäkkiä nyt on taas ysäri ihan vitunin.
Niin. Mä en voi ymmärtää sen rumaa. No se on samaa mieltä, mutta siis niin kuin jostain syystä näin se vaan menee. Nostalgia vaan lämmittää eri tavalla ihmisiä. Sen takia kaikki vanha tulee olemaan uutta jossain vaiheessa. Ja kyllä mä uskon, että henkilöstö, että kyllä me tullaan näkemään pleikkari 1, Nintendo 64 aikauden näköisiä pelejä jossain vaiheessa uudestaan. Mietin, että me päästään taas sitä sumua kokemaan uudestaan. Ehkä mä vihdoinkin... No ne tulee olemaan siis semmosia, että ne ei... kun niillä ei ole mitään rajoitteita sen konsolin kanssa. Joo. Eli niin kuin nämä Megamanitkin uudet ja muut, niissä vanhoissa oli se, että se vähän oli hitaampi ja pomotaistelussa sun muuta, se saattoi vähän lagittaa ja muuta, mutta sitä ei ole uusissa. Mm. Eli samalta tullaan varmasti näkemään PS1 N64 aikakauden pelissä, jos ne tehdään samalla tavalla kuin Pixel Art-tyyliin. Eli ne tehdään sitä taidetyyliä kunnioittain, mutta nykyisen hardwaren rajoissa, eli ei ole mitään sumua, ei ole mitään tämmöistä ylimääräistä, mutta se on edelleen sitä, että vähän suttunen naama, palikkaiset ulkonäöt ja muuta, mutta se on silti 60 fps ja hauska pelata. No niin. Hauska pelata. Ja se on se, se on miksi tärkein. Me pelaamme videopelejä. Näin on. Pitäisi tehdä perinteinen kiitos, että perinteikkäistä videopelejä on videopelejä, ja kysyä, että mitä tulet pelaamaan. Hyvin perinteisesti. Haluaako Jarkko aloittaa? Totta, joo, eli mulla on erittäin mielenkiintoinen vaihe, että niin mä mainitsinkin tuossa, että mä en ole pelannut, mä en ole avannut noin 3-4 viikkoa mun Pleikkari 4 ja Xbox Onea ollenkaan, vaan pelannut ainoastaan Nintendo-konsoleita. Mä oon pelannut bussissa Mario Party Coin Rushia ja kotona ainoastaan Paper Mario Color Splashia. Ja tää on ollut erittäin vapauttavaa ja sellaista niin kuin, vähän on ikävä toisiin konsoleihin, mutta että niin just niin, että mun mielestä tämä sitoutuminen yhteen peliin ja sen pelaamiseen on sellainen tosi mukava fiilis, että niin on päättänyt, että nyt pelaan tämän pelin kokonaan läpi ennen kuin mä rupean pelaamaan jotain muuta. Mm. Ja varsinko on hyvä peli. Varsinkin kun on hyvä peli, niin se tekee se asiassa tosi helppoa. Ja on sanonut, että Paper Mario on hyvä peli. On, kyllä. Kenties voimme kommentoida asiaa myöhemmin ilmestyneessä videopätkässä. Ehkä. Joo. Kerro lisää. Sen lisäksi että mä en tiedä se, kun jos mä oon läpäisty Paper Mario, niin mä en tiedä se eikä mihin mä siirryn sen jälkeen. Okay. Todennäköisesti musta tuntuu, kun mä kävin ostamassa kuitenkin ton... Excuse of Gears 4. Pelaamatta. Ja se on mulla odottaa siellä. Ja vieläkin Record odottaa pelaamista. Joten mutta musta tuntuu, että niin voi olla, että mä haluan pelaa tokan kerran sen Rise of the Tomb Raider, jonka mä ostin Pleikkari 4:lle. Joo. Hmm. Tämä on varmasti. Hmm. Se oli hyvä peli. Joo. Toisenkin kerran kelpaa pelata. Mm. Ja siinä Pasi. Versiossa on ne Laran kulmatissitkin muuten, mitkä on vanhentuneet tosi hyvin. Voidaan katsoa, että kuinka kulmikat tissit oli. Ihan kulmatissit. Kuulostaa työkalulta. No. Se pystyy ovikiilan tekemään. Niin. Kyllä siis pullon saa avattua niillä tisseillä. Oheis. Se oli sen Juliukset juuri. Tärisin vähän liikaa. Montgomery Burns. Puhuttiinko me täällä kästissä vai ulkopuolella? Se oli ulkopuolella. Oh, sori, paljasti liikaa. Pasi, mitä sä aiot pelata? Mä aion pelata Paper Mario Color Splashia ehdottomasti, koska se on aika lähellä loppua mulla tällä hetkellä. Ja mä oon nauttinut siitä todella paljon. Se on ollut ilo koeta, että niin on Paper Mario on takaisin sillä tasolla, mitä se lähellä sitä tasoa, mitä se oli Cube-aikoina, koska siinä on tosi paljon myös virheitä. Mutta se on hauska peli ja nimenomaan hauska. Se on saanut mut nauramaan useita kertoja. Ja sitten mä pelaan oikeastaan päivittäin nykyään 3DS. Mulla on siellä muutamia virtual console-pelejä, mitä mä pelaan. Mä aloitin varmaan 1000 kertaa taas Super Mario 3 vaan niin alusta. Ja se on niin hauskaa pelaa. Niin kuin sillä, että pelaan ne kaikki kentät eikä käytä huiluja. Ja pelaan Rhythm Paradise ja Megamixia tällä pitäis hetkellä. Pitäisi pelata, joo. Joka on muuten todella hauska peli. Erittäin tämä hauska. Myös semmoinen, se on siis peli, joka on käytännössä suoraan niin kuin mobiilialustalta, että sä painat se yhtä nappia. Se on aika haasteinen, koska mulla on kuitenkin 3DS sellainen peli, jolla mä niin kuin bussimatkalla, mulla on kuitenkin podcastit korvissa, että tämä vaatii kuitenkin äänet sille. Niin kuuntele pelimusiikkia, niin olet sekaisin, sarjan murhaaja. Mutta se on hauska peli ja se vaatii kyllä sen, että sä kuuntelet sitä sen sijaan. Mm. Se on hauska ja eipä siinä oikeastaan muuta tällä kertaa. Mm. Joo, onko sulla pelejä työn alla? En mä tiedä, siis tällä hetkellä mulla on koulun kanssa niin paljon stressiä ja kaikkea, että mä en tiedä, jaksaks mä pelaa mitään muuta kuin Destiny ja Rocket Leaguea. Ja varmaan MGS Femma verta loppuu. Kysytään tähän väliin, siis mikä peli olisi se, mitä sä, onko sulla mitään niin kiinnostustakaan uutuuspeleihin? No siis, joo. Siellä on vaikka mitä. Tässä on tullut vaikka mitä pelejä tässä just viime aikoina, niin mä haluaisin Titanfallia kokeilla. No niin. Sitä. Titanfall 2. Niin, kyllä. Jos sä ehkä lainaat sen mulle, niin voidaan vaikka puhua siitä täällä. Kyllä. Joo. Sitten Kanavalla.
Niin. Mm. Siis nyt on vaan niin paljon kaikkea. Ei vaan ehdi. Mä ajattelin, että joku Battlefield 1 voisi olla sulla verkkopeli ihmisellä. Joo, makuun vielä, että se kampanja niin on hyvä. Mutta sekin 4 tuntia, mitä sä illassa kulutat Destinyin, kun sä käyttäisit sen johonkin muuhun peliin, niin kyllä sulla olisi aikaa. Kuten läksy. Tai koulu, niin. Tai esimerkiksi kutomiseen. No niin. Mm. Kuudon Destiny, kauluhyvin. Hirveän itsekästä, Julius. Niin, mitä mä oon pelannut viime aikoina? Kukaan ei taaskaan kysynyt kyllä sulta. Paper Mario Color Splash, tää tulee automaation. Niin kyllä, siis ensimmäinen Paper Mario, jota oon pelannut yli 15 minuuttia, jos niin kuin mä oon tykännyt koko, siis niin kuin koko ajan tuli enemmän. Ja siis aluksi oli niin kuin shokeraava, että mitä tää läppä on, tää kirjoitus tässä näin. Mutta siis hekottelua. Sitten niin kuin ensimmäistä kertaa pitkäaikaisena peli, niin kuin, että mä pysäytän tyyliin ja kirjoitan jollekin kaverille, että mitä tässä nyt tapahtui. Mm. Että niin kuin ihan huikea peli. Se on niin sääde, se tulee jäämään niin pienen yleisön huviksi. Se on siltä näyttää. Se on sääde, mutta se on tavallaan kiva. Niin, kuin, että niin koska me ollaan ne hipsterit tässä vai? Kyllä. Punapipohomovit. No missä sitten sun vai? Se on tuolla kaapissa. Rip kuulokkeet. Punapipohomovittu. Poliittisesti korrekti termi. Niin porraat sä pitäähän niin, sitten Mafia 3 on pelannut, siitä on kans tulossa. Bukinen paska. No ei se itse asiassa pelannut sitä? Ei, mä oon kuullut. Sit se arvostelee. Mun syökaveri kommentoi jatkuvasti niitä bukeja, mitä se... Millä sä pelaasta? Pleikkarin osa. Okei, siis no, mä oon taas varmaan ollut joku lottovoittaja taas näin, että mulla ei niinku ollut mitään ongelmaa se pelin kanssa, niinku, että yllättävän... Ehkä sulla ei ole kriittistä silmää. Mulla ei ole kriittistä silmää. Mä en näe sitä, että se hahmo leijuu ilmassa. Ehkä ne suunnittelee, että tuo pelihahmo leijuu tuolla. Kyllä. siis ne miinukset mulle pelille. Sille on tuonne Goat Simulator-mafia. ne on antanut sille sapiskaa siitä toistaa itseään liikaa liian pitkäpiimasta ja tylsää. Ei ole tullut sellaista vastaan. Mutta toisaalta mä tykkään niin kuin Assassin's Creedistä. Mafiat ei ole koskaan ollut täydellisiä, mutta ne on ollut hauskoja. Ei, nimenomaan. Siis se sopii mulle. Ei missään nimessä täydellinen peli, mutta siis mä antaisin sille kritiikkiä monille muille alueille kuin sille juonelle ja tehtävien laadulle ja muulle. Siinä on paljon muita juttuja. Selkeästi näkee, että ei ole niin iso tiimi esimerkiksi kun GTAta tekee tietenkään. Titanfall 2, niin kuin Jule tuossa mainitsi, pelasin läpi. Tämä oli nyt se peli, mitä niin kuin ykkösen piti olla. Jäi multa todella pahasti paitsi. Ei ollut yksin pelikampanja. Monin peli oli aika kauheata. Aluksi pelasin 360-sellä. Se saattaa olla osa syy, miksi jäi niin karseeksi. Mutta siis, jos kiinnostaa jättiläisrobotit ja taistelu niillä, niin siis nyt saatiin sitä, mitä tilattiin, eli nyt niin kuin vaikuttaa todella hyvältä. Ketä ei kiinnosta jättiläisrobotit ja taistelu. Se on mekkimiet, poika ja robot. Siis valtavasti odotan, että pääsen pelaamaan 4K-pelejä. Se on nyt se juttu, että se uusi tölsä tulee, niin pääsen katsomaan, että mitä sitten PlayStationille Pro. Mullakin on ollut vuoden verran nyt toi 4K-tölle. Itse asiassa tänään huomattiin, että Netflixissä on, tai sä huomailit niin mua. Pasi, mitä sä oot mennä katsonut 4K-tölleisiin? No mä kirjoitin just sitä, että kun en ole vuoteen pystynyt mitään oikein kuin YouTubesta jotain paskaa katsoa, mutta kun Netflixillä on saatana olemassa 4K-palvelu. Nyt tulee se takkavideo. Kaikki tietää, että 4K tekee pelistä entistä paremman. No mua kiinnostaa se PlayStation Pro kyllä aika paljon. Miksi vitussa? Siksi, koska mulla on 4K-töllö ja sulla on se 36-tuumainen HD-töllö siellä. Se on full HD. Niin just. Ja se on se gigantin oma maali, mikä mua hauvei, mikä onkaan. Mä oon pahoillani, mutta silti, jos me... Mua hauvei. Jos mekeillä on 4K-töllö, niin halutaan nauttia siitä, ottaa sitten kaiken irti, se on pakko. Tämä tilanne on hyvin samanlainen oikeasti kuin mikä oli silloin, kun Xbox 360 ilmestyi. Mm. Mulla oli niin HD-töllö, mä ostin Xbox 360, vaikka mä olin PC-pelä ihan sen takia, että mä saan jotain niin kuin kivaa sille niin tää HD-töllölle, ja se oli sen arvosta. Ja mä uskon, että PlayStation 4 Pro ehkä pystyy jotenkin samaan. Mä haluan kuitenkin nähdä sen tulevilla Game Expo-messuilla omien silmiin. Olemme siellä kuokkimassa. Myös olemme päättäneet, että PlayStation VR-laitetta käsitellään pohjan perinteisesti, se on hyvä termi, koska Pasi ja minä olemme olleet markkinoinnin uhreja ostaneet laitteen ja
No sä oot varmaan pelannut sitä enemmän kuin minä. Mulle tuli jossain vaiheessa vähän vastaan se, että mä en ole huono olo. Sitä viikkoa, koska mä pelasin yhtä peliä, mistä tuli niin huono olo, että mulla on vähän vaikea ollut palata takaisin. Huono olo tuli. Ja siis joo. Pitää sanoa, että... Mulla tuli siis semmoinen olo, että mä pelasin sitä kahden aikaan päivällä, mulla oli 8 illalla vielä huono. Se on niin kuin merisairaus. Se oli merisairaus. Okay. Ja siis mä en tiedä Pasista, mutta mä oon ainakin semmoinen, että mä en nyt ihan hirveän helposti saa mitään matkapahoinvointia. Siis mulla on semmoinen, että jos mä luen esimerkiksi kännykästä jotain ja auto liikkuu tosi nopeasti ja mä istun jotenkin vonkurassa, niin silloin mulle tulee vähän huono olla. Mutta ei missään jumassa. Tuo oli ensimmäinen kerta, kun tulee mistään tuommoista. Se oli aika olla, kyllä. Paha. Eli... Se on tosi kylmän hiki, ihan kalpeeksi muuttuu ihminen ja aivan siis semmoinen, että yrittää vaan pidättää oksennusta. Joo, siis siinä on... Mä olin koko loppupäivän sängyssä. Pelaamisen tulevaisuus. Me kerromme, mitkä pelit aiheuttaa pahimman. Limited kyllä. Joo, mutta siis tää ei tosiaan ole todellakaan kaikissa peleissä, että PSVR ei ole paska. Se on helvetin upea laite. Mutta hyvin alku. Siinä on muutamia pelejä, mitkä on vähän övereitä. Kyllä. Me kerromme teille, mitkä ne on. Ja muutamia pelejä, mitkä on aivan uskomattomia kyllä, kokemuksia. Kyllä. Matkoja. Matkoja. Ne on matkoja. Vaikka langat roikkuu päästä niin kuin Matrixissa. Se on hieno. Ja fiksun näköistä kaiken puolella. Mm. Tällainen kontrolleri-podcast tällä kertaa. Jarkko, olihan siinä. Jarkko, kiitos kun tulit vieraaksi. Ja Jarkon videoitahan voi katsella YouTubesta. Mikä sen kanavan nimi on? Keino Nahka Takki. Kyllä, katsokaa. Ja sä löydät myös Facebookista ja Twitteristä. Jarkko G. Siis at Jarkko G. Keino Nahkatakki Facebookissa ja Jarkko G. Twitterissä. Kyllä. Seuratkaa myös meitä, tykätkää ja kirjoittakaa meille. Ja me olemme kontrolleja. Me olemme kontrolleja. Kiitos rakkaat. Toivottavasti seuraavan vierailun ei mene 8 kuukautta. Ei me päästä sua täältä lähteä minnekään. Se on. Heipä. Moi moi. Tämähän on Mario Maker 3DSL. Koska tämä ilmestyy? Se ilmestyy myöhemmin 3DS-käsikonsolille. Tämä toki on loppuvuodesta. Tämä toki on riisuttu versio isoveljestään. Näin on joo. Ilmeisesti aika paljon samaa mitä alkuperäisessäkin Wii U-versiossa, mutta mikä tästä uupu on se, että ei ole crossplay-kenttiä. Osa on, osa ei, ja niitä ei pysty ilmeisesti edes valitsemaan mitenkään tarkasti. Näin käsitin Nintendo Directistä. Mutta kyllähän tästä löytyy nämä, mitä alkuperäisessäkin on. Challenget, 100 Marion haaste, 4 tonnin haaste. Sitten kaikki oikeastaan semmoinen, mikä portableen toimii oikein hyvin. Eihän tämä nyt tarvii olla se täysin yksi yhteen, mitä se on. Ei toki, mutta jengi ulisee ja... Kai tästä oli... Koirat haukkuu ja... Karavaani kulkee. Kyllä. Ja tästä oli kai muistaakseni samat Amiibo-tuet silleen, että jotain pieniä puutteita oli vissiin kenttäsuunnittelu, että ei ole ihan yhtä kattavassa kai salaisine siinä ja sellaista, mutta että niin, katsotaan nyt, että niin, miltä meno maistuu. Sä kuolit. Mä kuulin heti. Ota, mä oon hyvä tässä, mä todistan sen teille. Kato, mä menen täältä alakautta. Eihän se ole. Nyt mulla riittää.